turquoise. Action.
Why am I so... So low. Why you so low? Why am I so low? Kuuluuko se musiikki vielä siellä? Kuuluu. Hei! Hei kaikille! Hei! Tää on tänne. Nyssälä Bros. Nyssälä Bros. Aloitetaan nyt ihan oleellisimmasta, eli mitä me juodaan. Meillä on tällä hetkellä vuoden 2013 Campo Viejo Rioja. Joo. Erittäin hyvä espanjalaista Crianza-alueelta. Punaviiniä. Punkka, joo. Plus... Sitten kaikki tietää mun juomat yleensä. Nämä perustuu jollain tavalla aina energiajuomia ja vodkaa. Mutta... Jukala on. Nyt on ensimmäistä kertaa vieraana Toi Sangeri. Laita se siihen kameran eteen, että me ei huomata sitä, että se on tossa noin koko se ilmi. No niin, Mika on striimissä, moi. Moi! Sitten chatissa on, Mika sun kameran edessä pullo, ei mä huomaa semmosia viestejä. Joo. Hei, voiko ottaa sen pois siitä, niin mä näen mitä nämä ihmiset sanoo siellä. Voiko sä lukea Jukka niitä? Kun... Miks sä osaa lukea? Missä mä luen? No niin, laatuviiniä. Mitäs täällä on? Legendaarista. Mitä tuleeks vannia, jos vitsis juo alkoholia? Ei tuu. Tuo on lukiossa. Ei tuu. Tuo sanottiin. Siis onko se sitä mieltä, että joku valehteli? Mitä? Internetissä. Nimenomaan. En. Kyllä, tää on mun paita. Tuleeks toi niinku tuolla se tulee vähän viiveellä. Miksi se tulee viiveellä? Jotta me... Tässä on sensuuri välissä. Siis niinku Twitch-sensuuri on kaikki, mitä me sanotaan 3 sekunnin viiveellä. Sitten vitsi, siellä se ei... Joo, joo, siellä... Se ei osaa suomea. Nimenomaan, se ei osaa... Joo, kyllä, se joutuu kääntää niin. Simultaanista tulkkaamaan meidän puhelta. Okei, hei. Ei vittu, nyt se on etuajassa. Ei se alkanut vielä. Ei, me voidaan vielä puhua paskaa. Hei, onks meidän juustoja, joku kysyy. Onks me? Ei, meillä on juustoja. Ei oo. Ei joku sissijuustoa housuissa. Armeijassa. Arni Kotka, mutta se olikin Aare Arkku. Mutta on se vähän Arni Kotkankin näköinen tuo papukaija. Moi kaikille! Mika ei saa uskoa kaikkea, mitä internetissä sanotaan. Nyt on kaksi kovaa ja siis... suurinta esikiukkua. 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 Ruudussa. Ai miksi tota... Siis meinaatteko te oikeasti, että internetissä ei puhuta totta? Ei vittu, nyt se alkoi, joku sanoi. Ei alkanut vielä. Ei ole vielä alkanut. Kello on 58. Me vielä tässä fiilistellään. Niin. Mulla on nopea pyyntö. Hyviä hauskoja peliehdotuksia, siis tällaisia 2-3-4 euron pelejä Steamista. Meillä on vuorossa Who is your daddy, Mount your friends ja sitten Flash-peli Happy Wheels, ainakin niitä PewDiePiekin tuttuja pelejä pelataan. Mut muita, älkää laittako linkkejä, ne ei mene läpi, mutta laittakaa nimiä tuonne, niin napataan siitä sitten. Hei, missä giflarit? Giflarit? Se on keittiössä. Onko giflarit? Kaikki kysyvät giflareista. On ne. Nyt se Jukka lähti hakemaan giflarit. Nyt mä voin puhua Jukasta, kun Jukka ei kuule. Ei, mä kuulen. Jukka on kertoo salaisuuden. En voikaan. Tää on tää, niin kuin se Timmi teki sen videon. Se. Can you feel the love tonight? Do you still shower with your dad, peli? Joo, se kuulostaa hyvältä ehdotukselta. Hei, pelaako Juki Stellarista ja Mika juo vieressä viini? Joo, siis se on se avaruuspeli. Vitun hidas strategiapeli, jota pelataan 8 tuntia. Ja se ihan hiljaa. Mika siihen juo. Ja mä vaan juon. Ja siis te ette näe, mitä pelissä tapahtuu, te näette vaan meidän kasvot. Kumpikaan ei sano mitään. Moro Juki ja Mika. Mä jotenkin tosi niinku oudossa paikassa, kun mä oon täällä sivussa, kun mä oon normaalisti siinä. Sä oot itse asiassa paljon dynaamisessa paikassa, koska sä näyt enemmän kuin minä. Mä näytän joltain helvetin ralliautokuskilta. Ota mä vähän säännöt tätä kameraa, kun se on mitotettu mun pituiselle kaverille. Niin, kun sä laskit mut tosi alas. Mikä takia? Mä oon niinku suoraan jostain saatana Hobbit-elokuvasta laitettu. Ei muuten saa kiroillakaan sitten. Kun ei tuu bannia kiroilusta. Tänään olin tilaamassa Mikan kirjaa, nyt se meni pois. No niin! Mä en nähnyt mitä sä sanoit. Ken siellä olitkaan tilaamassa? Ken tänään. Sent me. Mikä peli on Ken Sent me? Mika ei saa vastata. Kello on 16!
pelit päälle. Nyt se alkaa. Nyt se alkaa. No niin, me aloitetaan. Kirjoita tähän. Kässä. Sun pitää pelata tästä ja hauskuus tulee. Mä en siis yhtään tiedä miten tää toimii. Who wants to beat up a millionaire? Who is? Miksei se tuu? No. Daddy. Mikä se peli nimi sitten, jos ei se toimi? Library. Näetkö tää missä sitä peliä? Mm. Eikö mä ostanut sitä sitten? Tossa. Ai se on Who's Your Daddy? Mä oon aina halunnut pelata tätä peliä, mutta nyt me laitetaan Mikasta pelaamaan. Olis kyllä helpompi, jos sä kirjoittaa sitä. Who's your daddy? And what there it is. Joo, se oli Läris, kato kyllä. Nää tietää. Poliskoista yksi Läris siis. Mä yritän lukea näitä. Tänään oli tilaamassa Mikan kirja emäntä vinkkasi, että tulohan tilaa, kun todennäköisesti saa sen kuulemma sinuttelijaksi. Emännälläsi. Tontsa, laita nimi peliin, jos sä laitat linkin peliin. Miksi tuossa lukee message to leave? No kun se on linkki. Se estää linkit. Onko se joku mainostusjuttu? No ettei tuu tyhmiä linkkejä. Aivan niin. Joo. Alright. Mä en yhtään tiedä, miten tää peli... Siis mä en ole koskaan pelannut tätä näin. Etkä sinäkään. Joten tää on tupla hauskaa. Tässä on split screen, eli mä voin tulla siis pelata mukaan tätä. Mä olen makuuhuoneessa pelannut tätä peliä, tätä Who's Your Daddy. Hei, tää on split screen. Split screen. Se on musa. Miks webcam on pois? Koska sen mikrofoni me haluat kuulla. Mutta hei! Ei voi muuta sanoa kuin vattuun asti. Split screen. Alright. Tätä ei kyllä selvinpäin voi pelata. Ei voi muuta sanoa kuin vattuun asti. Miten tätä voi pelata split screenillä? Missä se toinen pelaaja on? Aha. Okei. Okay. Onko mä vauva vai? Jompikumpi on isä, joo, joka yrittää estää sitä vauvaa tappamasta itteensä. mutta nyt mä en ole ihan varma, että mikä on niinku keybindings. Secondary. Sieltä on laittanut niitä. Mutta secondary, sehän pitää olla niinku player 2 periaatteessa. Niin miten se toimii? Player 2 keybindings. No niin. Okei, okay, forward. Kaksi on kaksi. Kaksi. Niin, no tää on varmaan. Ootas vähän. Controller. Excellent. Näkeekö kaikki ne meijät? Näkeekö kaikki meijät tosta? Näkee. Backward. Right. Left. Run. Mikä voisi olla run? Nyt mä en tiedä sun näppäin. Mä en uskalla sanoa. Ehkä delete. Moi kaikille. Mikä fiilis siellä? Onks kiva, kun on perjantai? Ei hitto, mikä päällä näitä. Onks leftään? Mä olin tänään Tilt-ohjelmassa. Tai Tilt-ohjelman kuvauksissa. Jakso tulee, se on muistaakseni kutosjakso. Tulee huhtikuussa ulos. Minä ja Stig pelaamme virtuaalipelejä ja tuota, meillä on vähän, me otetaan vähän skabaa niin kuin tyyliin speden pelit. Ja sitten kuka voittaa, niin sehän jää nähtäväksi. Oli oikein hyvä päivä, hauska päivä siellä. Juontaja Herra Kurki on erittäin hauska heppu ja tuota, täytyy sanoa ihan rehellisesti, että Stig, en ole koskaan henkilökohtaisesti aikaisemmin herraa tavannut ja jutellut, mutta on siis äärimmäisen mukava tyyppi. Mua on 2 vuotta nuorempi, eli me ollaan molemmat sellaisia kasarilapsia. Tarkoittaa sitä, että ne oli paljon yhteisiä juttuja, mitä me ollaan tota nuoruudessa tehty ja fanitettu ja digattu. Ja ollaan samoilla musa-ohjelmilla. Amiga 500 sen musa-ohjelmilla tehty musaa suurin piirtein varmaan ihan samoihin aikoihin. Ehkä Stigin pikkasen myöhemmin kuin minä, koska mä olin
mä oon pari vuotta vanhempi, niin silloin kun ollaan tosi nuoria, niin tot, se muutamakin vuosi vaikuttaa aika paljon, että siinä ja mitä tehdään. Mä keksin. No. Otetaan toinen näppis, niin ei tarvitse härjellä tuon kanssa. Mä voin jutella noille tossa. Anna mennä. Ja tota, joo, Stigi on jännä pieni yhteensattuma meillä molemmilla, että meillä tota, molemmilla ei koskaan ollut mitään Commodore 64 eikä mitään VIC-20 tai muita tota, sen ajan hienouksia ja hienoja pelejä, vaan tota, me molemmat saatiin ensimmäiseksi pelikoneeksi käsittämättömän hienot Amiga 500-set. Niin Stigi kuin minäkin. Joka teriytyy sit lopulta mulle. Itse asiassa se on mulla kyllä varastu. Niin mutta näin kuin silloin. Niin. Joo, siis joo, totta kai siinä vaiheessa, kun sitten mä sain ensimmäisen PC:n käyttöön, niin Jukallehan siinä sitten Amiga. Hops, jossain vaiheessa. Ui, mä olisin kaatunut viimeksi. Kyllä mä varmaan kaatunisin tänne. Ja tota, erittäin hauska tyyppi toi Stigi ja tota, kansi he kattoo sitten kun me tullaan, meidän jakso tulee esiin, että siinä aika hauskaa läpänderiä tulee ja en oo siis itse tilttiä katsonut sitten 90-luvun lopun, mutta tota. Mä harmi, et me ei nähdä, jos on ihmisellä jotain sanottavaa. Joo, niin siis pitäis olla semmonen erillinen ruutu. Kaikki sanoo mulle siitä. Mitä? Kaikki sanoo, että millä sä vastaat sen erillisen ruudun. Niin. Mä oon tehnyt tämmösen kikkakoulutuksen, okay. Mulla on kännykässä. Hei, laita se mulle tähän, mä voin, kun sä vielä rakennat sitä sun peliäsi. Niin. Sun peliä? Mä haluan olla se vauva sitten. Mä en tiedä kumpi. Koska mä todennäköisesti tapaan itteni hyvin. Who's your daddy? And what does he do? Put the cookie down! Kuuluuko sieltä joku tihma musiikki? Kuuluuko sieltä toddler musiikki? Joo. Mä en tiedä mihin me saatais toi. Tähän. Et sä sitä siihen voi? Mä pitäis sitä muissa. Mut sun pitää pelata, niin sä vois sitä pitää samaa kuin sä pelat. Milloin penkipunnerukseen tulee vieraalle Timo Whitebait Punisher Poutier? Ei koskaan vieraaksi. Ei koskaan. Me otetaan ainoastaan oikeita urheilijoita. Tulkaa hakea Tampereelta toinen näyttö, mä lahjoitan. Joku tulee hulluksi ihan kohta. Mitä niinku, mä varmaan säädän tässä. Tiedätkö sä, voiko tätä peliä pelata oikeesti jollain splitscreenillä? Koska siis en mä tiedä, sä otit niinku heti semmosen vaikeen. No pitäisikö koittaa, että Mika pelaa tätä nyt niinku ja, joku huutaa, että musaa hiljemmalle. Joo vittu tätä musaa, rupee tekee mieli dokata. En ikinä olisi uskonut, että Nyssä Bros twitsais. Vähänkö siistii? Onko nyt pienemmän musiikki? On, ainakin mun korvas meni. Joo. No niin, Mika pelaa online. Mika, ootteko kerennyt vielä, mikä kanssa sopii? Ei me olla ehditty ihan oikeesti. Siis mä oon ollut niin saatanasti töissä, että mä en oo ehtinyt. Sitten kumpi sanot olla Baby? Play as Baby the original baby. Game. You have 4 minutes to avoid your father's love and find a way to certain doom. Certain doom. Joo, okei, niin sitten. Looking for daddy. Looking for daddy. Mitä se? Tää on monla, sä pelatit tätä vastaan. Matchmaking. Tässä on aina joku. Mitä mä liikun? Eihän mulla mitään hajua. VASD ja sitten hiiri. Onks mulla hiiri? Joo. Mitä mä näin teen? Hypi ja pompi. Katotaan se myöhemmin sitten. Se on oleellista. Looking for daddy. Voisko joku tulla nyt pelaamaan? Hello. Looking for daddy. Te voitte periaatteessa ehtii tulla pelaamaan. Ei voi muut sanoa kuin hattua nostaa. Mitä? Mulla olisi jäänyt, että joku muu mentulee sanoo mitään. Se rupes seuraamaan joku mua. Tervetuloa kanavalle. Aina kun tulee toi, niin se joku seuraa. Se on äänenä. Joo, mitä se sanoo? Ei voi muuta kuin hattua nostaa. Tykkä seuraa. Oh my god. No siellä kun etsitään iskää, niin mä vastailen täällä. Hyvä nää kommentit tästä musasta. Tästä musiikista saa syövän. Joku kysyy, että onko Jukan kämpäs koko lattia matto? Isäni puolesta kyselen. No ihan isälle tiedoksi, että täällä on ihan parketti. Mitä mieltä Poden kehittelemästä Siiderin dietistä?
Nyt vaihdetaan se pode pois nyt. Se on saanut aina liikaa julkisuutta, täysin nobody. Ignoraaminen on maailman paras tehokeino. Hei! Noniin! Okei! Okay. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Nyt ei voi muuta kuin hattua nostaa. Miksi tätä parantaa? Avoid your daddy's love. Miten mä pääsen hyppään? Kato space. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Yes. Takka! Takka! Kakka! Missä? Ei se ilka. Kakka! Etsi jotain, missä voit kuolla. Hei, no, tosi nopee. Sä oot oven lukkoa. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Mistä se avaa? Koita shiftiä, niin se juoksee. Mene tonne, mene tonne. Juoksi. Pystytkö hyppää alas? Ei se pian. Pystytkö hyppää alas? Jukka, hei, ota satoja kännykkä, niin sä voit katsoa niitä kommentteja. Kyllä päästä eti keittiö, kun siellä on hellaa jotain, niin sä voit tappaa itseasiassa. Vittu, miten toi iskä on noin nopee? Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Hei, no onko se, voitko koskea sitä? Miksi sillä on tommonen pussi päässä? Siinä on tommonen kynttilä, vittu. Ammo sinne sormi vaan sinne. Voit sä tehdä jotain? Koita hiirtä. Koita eetä. Se pieras. Koita eetä. Ei. Se vauva pieras. Crab hammer. Hei, mä tiedän, mä hyppään tonne ton päälle. Mut sä rikko sen. Kato, no niin, lasinsilmä. Joo, eat glass. Eat glass. Yes. Kato, mä kuolin. En mä kuolin vielä. Baby wins. Vittu! Baby ass god! Kato se silmä! Iskä lähti pelistä pois! Se silmä pullottaa siellä! Se kuoli. Your daddy has abandoned you. Oh. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Alright, uusi peli. Okei. Okay. Eikö uusi? Niin uudestaan. Joo. Baby has quit. Play online. Niin. Players, baby. Katsotaan nopeasti ne näppäimet. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Ja options. Key bindings. Eli meillä on, ne oli liikkumista, se oli shift, jump, crouch. Prone tarkoittaa, että menee niinku makaamaan, mutta se on prone koko ajan. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Interact on E, niin kuin mä sanoin. Ja sitten, grab, jos sulla on kädessä jotain, niin goo. Mutta mä myös hiilellä pystyn jotain. Joo, näköjään. Siellä on secondary, mouse niin, nolla. Mä haluan käyttää sitä. Ei tarvitse koskea näin, ne on kaikki siinä. Niin, mutta tätäkin, se toimii tässä. Joo, se on secondary, joo. Se on, niin, on painettu. Joo, kaikki ok. No niin, mene back. Ja sitten, back. Sitten vaan. Play online. Yeah, baby. Se on paljon vaikeampi pelata sitä iskää. En tiedä, onko. Kato, nyt jo joku oli valmiina pelastamaan mut. Tää toddler-musiikki. Hei. Nyt se tuli jo seis. Niin siis se ei voi niinku periaatteessa tehdä muuta. Ei, se yrittää vaan, se mitä katsoa mitä sä teet ja estää, että sä tapaa itseäsi. Kato, se yritti tehdä jotain. Se otti vasara jo, eikö se otti lampun mukaan? Mene siinä huoneen, toiseen huoneeseen. Mitä siellä on? Mene tänne. Kato, jos sä pääset tonne viemään innostuneen kanavin. Kato, mitkä on päästä karkuun isään. Juoksa, shift. En minä muista, mikä oli shift. Enter Airwell. Kato, mä ajoin ulkona. Tämähän oli helppoa. Joo, me sinne. Pystytkö hukuttaa? No, todellakin. Olis vähän helppo. Ei se kuole. Kohta, siinä loppuu varmaan happi tai joku. Se on ihan purple. Ei voi muuta sanoa kuin hattua. Ja Ventola huutaa ton taisa, ettei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa, kun vauva kuoli. Nyt, hei, nyt koitetaan päästä keittiöön, kun siellä voi olla kaikkea hauskaa. Mommy will be home by 4 to help him. Tuo katossakin. Juokse. Vitsi, tää on pirullisen nopee kakara. Voit sä juosta noita rakkuja? Kato nyt käsiä. Kato, kun se juoksee vaan hetken aikaa, sit se väsähtää. Aa, niin, kun se on vauva, sillä on hyvä kuva. Tuolla on keittiö. Mikä ne? Missä iskä on? Sitä ei näy missään. Se on Jaavitu pihalla. Ei, se oli varastu. Missä
Kato, iskä ei löydy mistä. Hieno kämppä kyllä. Lahvalampi. Ei kynttilä, on kyllä vähän helppo. Koita, mitä se tekee, jos se hyppää? Pääsiköhän se hyppää sinne asti. Ei pääs. Mietitkö se, että se haneesta pois? Ha? Iskä? Moi! Mitä toi iskä tekee? Vittu, heittelee mulle valmiiksi tähän näin. Ota se. Laita se kiinni seinälle. Oh, nyt iskä otti sut syliin. Ei ottanut. Jotain tapahtuu. Koita mennä sinne, koita ottaa, mene sinne niin. Pystyt sä piilottaa siellä vasemmalta? Drink bleach. Eikö se? Se on empty, joo. Ainakin sä joit nyt saippua. Se pienosta taas se nauhu. Toi on kyllä kauhean aktiivinen toi iskä. Mikä se on? Eat battery. Se pomppii ton. Arvosti niin. Your daddy gives you a banana. Se varmaan auttaa parantamaan, joo. Ei. Näin, joo. Kato, eti hella. Miks nää pomppii noi tavarat? En mä tiedä, mutta eti hella. Hei, se lattu kiinni. Se iskä laittaa sen. Et mene sinne kun tuo hei vittu. Hei mä oon. Eat trash. Mehän karkkoon. Pääsit. Joo, se pääsee taakse. Pinkki. Noniin. Mitä mä? Se ei varmaan voi käyttää. Kyllä se pitäisi pystyä käyttämään tätä. Jaa, tää ei ollutkaan talk show. Joku sanoi. Talk show. Onhan tää. Aa, mutta koko ajan puhutaan. Baby this. Itsetuhoinen tyhmä kamera. Mitä tää? En kyllä ikinä hankin lapsia. Pystytä ampua oikealla hiilillä. Joo. Mikä se oli, minkä sä otit? En mä tiedä. Näetkö, että tää koko maailmaa vittu tämän psykedeelitä? Ei, mutta ammu jonnekin muualle. Ei se ammu enempää. Se loppui jo. Mikä se oli se ase, mikä sä oot nostanut? Se on sähkö. Pora. Joku teiseri. Se pora. Baby wins. Miks, mitähän mulle se oli varmaan jotain. Se bleachi varmaan loppui. Se varmaan kun sä söit sen saippuun. Haluatko sä pelata välillä? Ei, kun koitetaan vielä ihan nopeasti vielä sitä isää. Niin mitä se isä oikeastaan oh tekee? My god. Nyt se on sikiö juoksee tuo. Health 100. Kato sen, kato. Vittu miten taitava. Hei, ota se nyt kiinni se. Se. Hei, lopeta. Kato minne se menee. Kato nyt sitä minne se menee. Hei, lopeta. Nyt se saa sitä kiinni. Sun täytyy vaan seuraa. Sinne se katos. Nyt sun täytyy etsiä se nyt. Missä se chair on? Ei, et sä nyt perään voi mennä, kun se menee jonnekin. Mihin sä hävisit sen airventtiin? Se meni airventtiin, sun pitää nyt lähettiä sitä niin. Se ei oo todellista. Se on siinäkään. Hetkinen. Katsotaan ton. Käyn läpi huoneen. Sun on pakko katsotaan mennä jonnekin näihin huoneen. Ahaa! Ei. Ei oo. Onks eri musiikki nyt? Vai ei. Sama paskan musa. Kuuluu kuin ääni. Tiedät se menee? Ei, kun toi on joku koira. Se käynnisti joku lelu. Meidän alakerran. Se on varmaan alakerran. Mä sain joku raivari, kun mä heitin tätä. On kyllä ruma kakara, joku kirjoittaa. On kauni, älä hauku mun lastani. Älä hauku mun lastani. Voit sä ottaa niitä nostaa ne korkeammalle, kato. Sä voit nostaa ne hyllylle. Tästä tuli se pieron ääni. Sä voit nostaa sen hyllylle. Hei, se kakara oli tuolla. Joo, mutta
Joo, mut se oli tuolla. Juokse sinä siksi. No mä juoksen! Ei se ollut, kun se on laittanut noin päälle vaan noin. Kyllä se on jotain tehnyt tää. Tää musiikki on kyllä ihan vitu infernaalinen. Mihin se voi se lapsi hävitä? Mut sä oot nyt yhdessä kahdessa huoneessa. Eihän tää nyt oo enempää näitä huoneita. Se on varmaan keittiössä. Se vessanpöntössä. Se on keittiössä. No kun oishan mä nähnyt täältä katolta se. Baby wins. Voi no, vittu niin. Se sai säkäri. Se harhautti mua. Se hävisi jonnekin toiseen huoneeseen. Niinpä. Ei tätä voi selvinpäin pelata. Tuo on liian helppoa ton vauvan tappaa itsensä. Ei, no sit jos tietää mihin kaikkea se voi tappaa, niin sit tekee etukäteen tietysti. Kenes moikkaa nyt noit pelaajia, kun ihmisiä tuolla, mitä sitten on kommentoinut? Tässä näin. Vittu mikä peli. Meillä ei ole hirveästi aikaa chattailla, kun meidän pitää pelailla vaan. Miten niin vaan pelailla? Voidaan nyt jutellakin. Mutta kyllä omitaisen näköinen peli. Seuraava peli olisi, joku ehdotti tätä näin. Joo. Kirjoita tuohon mount. Vähän. Mount. Yksi on. Mount your friends. Tää voi olla vähän härski peli. Mut se nähdään. Onks kivaa? Hei, paljon on seuraajia. Katsojia on 222. Tossa toi. Tossa. 22 ihmistä. Ei, kun 222. Onko se paljon vai vähän? On se aika hyvin. Kun niin kello on vasta 6. Eikö sä sanonut, että Utila oli yli 400? Oli joo, mutta se oli ilta. Se oli vain viikonloppu. Mä oon tosi pettynyt teihin. Niin. Nyt kaikki siis kaverit 200 kattoo. Vaan. Kaikki kaverit kattoo. Hei, come on. Hei jävät. Nyt sä soitat kaverille tai laitat tekstiviestin, että nyt twitchit päälle katsomaan. Dude. Täällä tulee tapahtuu ihan infernaalisia asioita. Kunhan me juodaan. Plants vs. Zombies. Miksei peli käynnistyy? Miksei se käynnistyy? Mä yritän nyt interaktioida. Interactive. Pelatkaa. Ei voi muut sanoa kuvattua nosta. Kuinka kauan striimaatte? No me striimataan varmaan nyt vielä tästä reilu tunti. Eli 1,5 tuntia alun perin oli ajatus. Toki otamme siis second sessionin tässä varmasti ihan muutamien viikkojen sisään. Tämähän on ihan hauska touhu. Tää on. Jos te haluatte, haluatteko te, että me twitsataan lisääkin? Kiitos, hyvää Tontsa. Mikä on Wii U-botin käyttäjä? Joku kesäauto. Joku suosittelee jotain kesäautopeliä. Siis, joo, se. Mä haluan kokeilla sitä. Miksei me saada taaskaan? Nää on hassuja nää. Täytyy sanoa, että nää pelit on kyllä jännästi koodattu. Salin jälkeen hyvä tulla katsoa tällaista. Boom, boom. Boom. Ehdottomasti lisää. Halutaan. Kyllä, juu. Hyvä. Yes. Kiva kuulla, että te haluatte lisää. Me tehdään näitä lisää. Jos te oikeesti haluatte. Haluatteko te oikeesti? Siis vaan aikuisesti. This is perkele kovin idoli. Dude. Se on talk show eikä mitään väsyneitä indie-peleitä, joita kukaan jaksa katsoa No More Friends. Kuka niin sanoi? Wilbur. Wilbur, hei. Sä sanoit jo aikaisemmin, että sua ei kiinnosta katsoa. Tiedätkö mitä Wilbur? Kyllähän me nyt tässä niinku jutellaan, mutta pitäähän tästä muutakin tapahtuu, kun vaan istutaan ja tuijotetaan ruutua. Kauheet on... Onko tätä pakko pelata? Mount your friend. Mä haluan sen kesäautopelin. Mut miksi se ei näytä sitä? 24 tunnin striimi. Joo, se tarkoittaa. Mut siihen voisi joku voisi kustantaa esimerkiksi virvokkeet siihen. Eli Jukka laittaa tämmösen kickstart rahastoon pystyyn. Joku on reenattu nimmaria ennakkokirjoilla, ei oikein. Eiköhän se nimmari ole 40 vuotta harjoitellut sitä. Näytä mikä pala. Tossa on pala. Tossa on pala. Hyvä. Jostain syystä niin ei yhtään mikään uusi juttu striimin seuraajille, että nämä indie-pelit ei koskaan toimi niin. OBS:ssä.
Pitäisikö sitä kesän autopeliä? No koitetaan samoin. Kokeillaan sitä. Toi oli aika härskin näköinen. Toi, me heteromiehet oltiin vähän silleen, että onks pakko jatkuu kattoo jotain tuollaista. Pitäisikö se joku laittaa silleen, pitääkö se siirtää aina koko ruutuun? Joo. Aja. Amistek Games. Hei, tää on hyvä. Kesäauto. Nyt sekin on. Kato, se toimii niinku kerrasta. Mm. Kiitos, joka vinkkasi sitä kesäautopeliä. Onko veljekset tulossa keväällä Kultsalle? Kyllä me pitäis olla, ollaan tulossa kyllä, tai vaan ainakin tuun. Eikä näitä kirjaakin siellä signeerata sitten jonkin verran. Muistakaa ottaa rahaa sen vähintään se 30 mukaan. Mitä Jukka voisi kestää ehkä? Missä? Joku kirjoitti vaan, että Jukka voisi kestää. Ehkä. Halutaan. Mukava ottaa bisse ja katsoa teitä pöljiä. Me ollaan siis todella pöljiä. Tarjoan Kontin kaljaa, jos 24 tunnin striimi tulossa. Kontin kaljaa? Kontin? Siis kontillinenhän, sehän on se semmonen, tiedät sä... Semmonen, tiedät sä, mitä noissa laivoista otetaan. Konttikaljaa. Konttikaljaa. Kakontti. Okei. Ja kyllä ihan mielellään otetaan se konttikalja ja myydään. Juodaan semmonen korillinen ja myydään loput. Jollekin. Eteenpäin. Joo. Mitä? Sä okei. Tulo nälkä, jotain pitäis syödä. Jukka, kato sä noit kommentteja. Joo. Aha, okei. Se on tota... Voit sä pestä kädet sillä tossa tuolla sidepuolella, että vedellä. Ja vähän edellä. No, voisitko, koita eetä tai jättää? Niin kuin toi on. Entäs hana, jos on mikä hana? Eikö se pitäis muuttua tuon kurssa? Ei, tää on vähän semmoinen. No, mä teet klikka sinne. Ne on ainakin se keittiö. No, mitä... Meipä katsoa telkkaria. Mikä peli tää nyt on? My Summer Car. No mutta mitä helvettiä? Ehkä tässä on auto edes. No sä oot kämpässä vielä. Mä haluan mennä mun autolle jo. Sä tulet kohta kolmantain pelitarjoitukseen. What is the number? Koita saada telkkari päällä. No mut kyllä mä vaan seison päällä. Niin kun menen lähemmäksi, et sä noin kaukaa voi sitä kämpää. Tää on taas kunnon musiikki. Fatin tulee. Miten se kämpistä? Pikkaista. Miks tää nyt on alaspäin? Koita hiiri. Koita hirveä. Tää musiikki on vaan ihan hirveä. Topless. Mitä kommentti tulee? Nyt on sellainen pari striimaamasta. Huh. No niin! Nyt se on oikeesti hiki päällä. 20 vai 40 jalkainen ton kontti? 20 vai 40? No 40 jalkainen tietenkin. Mikä taustamusa siellä soi? Missä? Mikä peli? Aha, siellä toi saatanan Mount Your Friends jäi päällä. Sorry. My bad. Lähtikö nyt musat pois? Mitä tässä tapahtuu? En mä tiedä, mut lähde ulos nyt. Käydä ostaa kaljaa. Mä on kyllä jonkun verran kaljaa mukana. Mä menen keittiössä hakemaan. Tai oikeastaan meidän takapäin. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nosta. Tää Mentula kävi sanomassa mulle tästä. Ei oo muuta sanoa. Sulla on varmaan crouch päällä. Mitä sä teet? Vasemmalle. Oho, mä oon jättänyt mun känni illasta vissiin. Hei, siis sä oot syönyt. Hei, syö tota. Syön vähän sen, kun sun hunger on vähän korkealla. Niin no. Pitäis crouchaa. Se oli joku... Rilli. Rillit siellä. Ota tota. Miksei se syö? Ja sitten, otapa se, ja nyt F ehkä. Nyt F. Joo, hyvä. Okei. Okay. Sitten, joo, se riittää. Sitten tota, nouse ylös vaan. Se riittää. Sulla on täydet jo. Mä ei ollu. Kato, ei se mene se alemmas. Mene ulos. Nouse jo. Seiso. Ei kun salikin seisomassa. Siitä. Obi-Wan. Obi-Wan. Ja vasemmalle. Onko joku tehnyt tällaisen pelin? Oh. Ja sitten oikealle. Kuuluu kuikan ulina. Miten se? Käyle, paina shiftia täällä. Jotenkin tän, sulla on joku moodi nyt päällä. Ei. Se pois. No ehkä se vaan kävele niin hitaasti. Tai jo, koita caps lockia ehkä. Se jäisi juoksun päälle.
Ei, no okei, no se kävelee vaan hitaasti. Meillä on keppanaa siellä, jos sä menet sinne... Hei, se on rikki. Tossa on meidän auto, se pitäisi korjata, mutta siihen menee likaa. Niin tuolla, avaappa toi ovi. Ei kun siis, no avas sekin, mutta tuolta on helpompi tosta sivuovesta. Mä lastan mulle sieltä. Niin. Kärpä se ääni. Joo. Ota avaa se. I'm trying! No Mika pelaa konsoleita. Ota siitä se keppana juttu mukaan. Tai avaa ensin toi ihan hiirellä. Hiirellä, noin. Sitten tuu. Ei se voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Kato ryhmä, lähtee ajelemaan. Jaa. Mentula taas oli sitä mieltä, että ei voi muuta kuin hattua nostaa. Noin, laita ovi kiinni. Se on ihan kauheasti. No, mä yritän, mä yritän. Meni se kiinni, se ei mene ekaan kiinni koskaan. Se on vähän rikkinen se. Joo, se menee se kaksi kertaa pitää niinku klikata sitä. Ja sit toisen kerran. No nyt. Jesse, sit autoa. Mun on pakko päästä pelaamaan. Mennä toi ovi kiinni. Jääkö se takaluukku auki? Ei. Sinne tipun meidän bensa. Joo, ei kukka. Meillä on kato, sit no, avaa ovi. No, ja sitten sit me kyykky seestä. Joo. Ja sitten tähtää siihen käynnistysjuttuun. Vähän taakse. Vähän vasemmalla. Niinku liiku vasemmalla. Kato sitä. Noin. Sit hyppää sinne sisään. Spacein. Ah, vähän liikaa meni. Mä tein, me ei ole koskaan katolle asti sitä rukottiin. No nyt tää hyppäsi tulle sattuna. Oot sä kyykysellä? Noni, nyt. Miten on mahdollista, että... En mä tiedä. Ei, noni, nyt. Sit käänny ympäri. Sulje ovi. Ei se anna sulkea. Se on tuo Enter Driving Mode. Klikkasit sieltä F täältä. En. Klikkaa F tai R. Missä on F? Vittu. Ei. No, klikkaa. Noniin, no nyt. Nyt. Mistä meni katolle? Mitä Jeesus? Kristus. Ei. Meillä olisi juotu vielä. Kato niitä kommentteja. Koitko ei siellä, ne vaan seuraa nyt ihan. Kaikki, ei kukaan seuraa enää. Seuraa. Vittu, niin kun, ja mä pääsin tänne. Joo, ja nyt sitten. Ja mitä mä, eihän tää oli. Pane enteriä. Noin, no niin. Nyt sitten ovi. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Ei voi muuta sanoa kuin vittua nostaa. Okei, okay, sitten. Sitten Handbrake pois. Handbrake pois. No kun ei se lähe. Klikkaa oikealla. Oikein. Noni, hyvä. Sitten koeta shiftiä tai kontrollia. Shift. Tossa on vaihtoehto. Vielä kontrolli uudestaan. Kontrolli uudestaan. Ei kun mikähän se olisi. Koeta zeta. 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 Tuo on X. Ainakin ratti toimii. Ota, katsotaan mikä se oli se. Mikä se oli se car controls. Se on... G ja B, sorry, mä olin ihan muualla. G ja B. Elikkä peruuta vähän se G:stä B. Kato B. Ei se. Onks meidän auto päällä? Jaa, niinhän me ees käynnistetty vielä autoa. Sitä piti se edes päällä se auto. Enter, driving mode pois päältä. Enter. Sitten taakse uudesta ulos. No niin. Noin. Just noin. Ei sillä väliä, vaikka se sanoi. Eli nyt pitää veivaa se päälle tietysti. Se, että ignition. Ei kun handbrake. Uudestaan odota. Ja nyt niin kuin pidät pohjassa. Odota. Siis ihan normaali käynnistys. Mm? Onko sun päällä? Mm? Käynnistyksiä. Veivaa, anna mennä vaan. Mm? Ihan pohjassa. Sitten. Nyt päällä. Mm? Ihan pohjassa. Oh, hiljaa! Mä kuulen. Siis se käynnistyy, pidät vaan pohjassa. Ei voi niin muuta sanoa kuin hattua nostaa. Se käynnistyy. Shhh. Eikö sun pitää pitää vaan niinkaan pohjassa, että se käynnistyy? Ei se käynnisty. Siis veivaa. Joo, käynnisty se jo. Joo, nyt se on päällä.
No mä en kuullu, kun sä huuat. Siis hetkinen, eihän sä auto oo päällä nyt. On! No, en mä kuule, kun mulla ei oo kuullut. No, mä kuulen. Okei, no me kyyti sit. Noni. Okei, on siinä valot päällä. Mä en nähnyt, kun valot päällä. Kato niitä kommentteja, ne haukkuu sua siellä. Ne vaan nauraa. Kohtelen tää kone parvekkeelta Mikan toimesta. Sanoks joku noin? Ei koko striimiä tuhlata yhteen oveen, joku sanoo. Voi vittu. Niin, kato, kun niitä harmittaa. Enter driving mode. No mä laitan oven ensin kiinni. Niin, yes. Ja sitten handbrake. Minä tiedän, se on pois jo nyt. Ei ollut, kun sä laitat sen päälle sieltä ulkoa. Ai niin, laitoinkin. Oikein elämän käy. Ei, kun se on toi on handbrake. No miten mä pääsen sinne? No ota driving mode pois päältä vähäksi aikaa. Ota driving mode, että sä oot niinku keskellä. Se muuten sammu se auto. No peruuta. Se sammu se auto. Pane eteenpäin, niin peruuttaaks. Eiku siis... Se sammu se auto. Mä käyn sitä uudestaan. Kohta pitää juoda kaljaa sun janoon. Puhelin soi. Niin, mut käyn sitä se auto. Joku soittaa, et lopee. Painokaa helvettiin siellä. Ei tää tapahdu mitään. Se on driving modista. Onko? Ota pois. Yes. Miten voi auton käynnistyä näin? Tää on vaikee peli. Tää on tehty. Viva. Oli. No niin, sitten ylös. Ei ylös. Mitä hyvä? Ei pidä hypätä. Se hyppää sinne katoon. No nyt. Ota nyt ensin driving mode päälle, että sä oot niinku keskellä autoa. Noni. Noin. Nyt. Sit breikki pois. Ei tästä saa! Noin. Noni. Onko se nyt päällä itseasiassa? On! Ei kun nyt breikki on päällä nimenomaan. Työnnä sen takas kiinni. Siis näin työnnä päällä, että on mun käsi on. Oikealla. Noni. Nyt. Noni! Ota kaljaa äkkiä sit vierestä. Sun ovi jäi auki. F. No niin, hyvä. Lä vedä se ovi kiinni. Se on kiinni. Ei oo. No mä vaan juon kaljaa. No niin. Okei, okay, no niin sitten. No niin, nyt ollaan liikkeellä. Juon vähän lisää tätä kuljaa. Ota lisää kaljaa. Älkää tehkö tätä sit kotona. Ota lisää kaljaa. Ota kaljaa. Kato sinne oikein F vaan. Aina välillä käy ottamassa. No ei sitten. Sinne vaan. Haetaan bubiin. Muistaako joku sen reitin sen bubiin? Hei! Tää ei oo muistiin. Mä vaan testasin tän auton renkaita. Mä olin äärimmäisen taitava pelaamaan. Mitä ei kuulu? Eikö ne kuule, kun mä puhun? Eihän ne kuule enää, mitä me puhutaan. Kuuleeko ne, mitä me puhutaan? Nyt on pieno. Mitä siellä sanottiin? Mika pienosta. Ei oo, se oli tosta pelistä se ääni. Mika oli meistä se vähän yksittäisempi. Mika oli meistä. Olis tää nyt kakkosvaihe päällä. Pitääks tässä ajaa isomman siis vai? Siis koitan nyt niinku ajaa suoraan. Ajan! Missä? Tonne päin! No mut kun mä vaihdoin vaihteen. Ei voi muuta sanoa kuhattua nostaa. Ei mun pitää pisteä koko ajan. No hei, se on muutenkin vaikee pelata. Aja sillä tiellä. Kaikki toisella se on, ei sun lasin käsä. Mitä jäi jumiin? Nelosvaihde päällä. Nyt pakko peruuttaa. Tää jäi oikeesti jukka jumiin tää auto. Niin, ei sekin jäänyt jumiin. No jäi! Veivaa mihin? Tää jäi jumiin jukka. Mä jään tämmösen ojan pohjalle. No miten hei, sä sait sen noin? No mä noin join kaksi kaljaa. Viisi minuuttia eteenpäin. Tää on tehty tosi vaikeeks tää peli. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Ja meidän tulo on sitä mieltä, että muuta sanoa kuin hattua nostaa. Päästäisikö me tota... Ei voi olla totta! Mika, me
heti ainoa monttu, mitä täältä löytyy. Voi vittu, kun sitä luukkua alkaa. Joo, onko aina juomat puhannut siellä? Ei, hemmetin, hemmetin. Ei se mies. Ei niitä juomia enää saa siellä. Kyllä sä sen vaan sait semmoisen jontkaan, mistä ei ylös tulla. Mikä se oli se työntönä? Miten se työnnetään? Tai vedetään. Olen, että se on joku. Push J. J, J. Joo. J. Ota. Urinate B. Saatana. Saatana. Saatan again. Oi saatana. J. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Onks ollut hyvä striimi? Tää on vielä se alkanut. Miten varmaan pitää semmoinen monen tunnin tehdä. Mitähän se työntää? Työnnä tuolta eestä se pois sieltä. Ei kun miten se ylipäätänsä niinku työntää? Jiitä painaa. Mutta se otti ne kädet, mutta miten se saa sen hit vai mikä se on? Voiko se jiitä uudestaan vai? Varmaan pitää jiitä pohjassa. Niin jiitä niinku näpytät. No ei, mitä mä teen? Mitä mä teen? F-ä. Onko se potkasi? Mitä mä painoin? Kokeile sitä jiitä vielä. Se on juomatta siellä aika. Mä, niin on. Mä muistan, että tää piti mennä sinne sisälle ja sitten... Oho, nyt mä saan sen kaatumaan. Oho, no se nyt oli sit siinä. Oho, meina nyt lähti kyllä moottoriöljyt kyllä. Perjantai huvit, Mika autokoulussa nauraassa ainakin. Toiminnan täytteinen. Helvetin hyvä striimi ollu, juu. Se oli vissiin vähän tommost niinku... Sarkasmia. Ei välttämättä. Nää on täysin päättömiä nää. Ne tarvis kyllä näytön, et vois lukea kommentteja. Hakekaa se traktori ja nostakaa piikkiä. Mihin viini oikein päätetään? Kampo Vieho. Kampo Vieho. Espanjalainen. Tulee mieleen se Riku ja se Travelleri. No, jos Kampojan, mikä se sanoo? Täällä aika moni on nauranut tälle mun ajamiselle. Vittu. Siis ensin Mika ajaa tän ojaan. Sitten se ottaa kännykän lukee chattivesti, kun Jukka yrittää nostaa autoa. No, mutta siis näinhän tää on fiksuta. Niin. Siis, eiks niin, että tää on niinku parasta, että Jukka pelaa, koska hän osaa pelata. Koska mun pelaaminen aiheuttaa vaan harmaita hiuksia. Ja mä sit kommentoin. Uusi yritys. Quit without saving. Noniin. Tää on varmasti ihan hyvä peli kyllä. Pitäisikö sun pelata? Ei, kun sä, me halutaan nähdä, kun tässä sä on mitään humalassa. Me halutaan nähdä, kun sä ajat humalassa tuota autoa 80 motorilla ja poliisit pysäyttää sun. Me uudestaan sen. Joo. Miks tää on vessassa? Kun mä katon viimeksi sammuin sinne. Me päästiin selvänä kotiin. Oli muuten aika ankara vittu tuuri. Syö muutama. Joo, se on F. F. Se riittää. Se on jo täynnä. Paina N. Mika. N. Satana. Mut nyt me päästään paljon niinku nopeammin tästä liikkeelle. Joo. Mut ota vaan se satanan keppanakori sinne etupenkille. Se on oleellista. Mä joudun pelaa niinku... Mä en pysty juomaan. Piti ottaa tunti miinusta töistä ja poinella homo nopee reeni, että kerkes himaa kattoi. Ja sitten me pelataan My Summer Car ja vittu täällä on varmaan moni vittu pyörittänyt päälle. Et voi ei. Ota siitä se vähän vähemmän. Onko se kuusen se kurkkaa? Se krautsaa. Joo, ja kuulla se kurkkaa kans. Koitapa kuuta pois. Se tekee semmosen kuu. Joo, mä tiedän, mä näin sen. Kato, noni, ovi kiinni. Shut the fuck up. Kato, nyt se osaa sitten tulla. Ja pelaan kun jo on. Just, noni, kato, noni, se, näin se kato, se tulee meissä se, mutta kun elämä ekan kerran pelaan. Toi Mikan ääni. Tää on kyllä perjantai-hupia. Kai teilläkin on juomat siellä, niin arvon ystävät. Ja kiflarit ja muut. No et sä syö myös niitä. Veiva. Nyt taas kyllä. Ei vielä. Kyllä sitä. Nyt se on. Hyvä. Sitten sisälle.
niinku kuuma yhtään. Mä oon vasikku. Nyt on hyvä olla. Vittu, ei tää mene tuonne. No joo. Vittu. Seetä ja hyppää. Ei. Kyllä se on paras. Se hyppää liian kohdalla. Niin, mutta toinen se tekee. Ota ensin keskelle sen, niin kun painat enteriä. Mene vähän. No, nyt enter. Yes. Shut up. Ja sitten juo nyt heti pari bissejä jo siitä. Niin se on tärkeää. Noin. Alright. Miksi se? Se on varmaan vieläkin päällä sinne hänkeen. Mä otin sen kyllä pois. Uudet. Nyt, joo. Nyt aja vähän nätin. No taas sovi yes. Auki. Koko... Onko? No. Peruta. Nyt mennään sinne. Pitää käydä bubissa. Miksi se peru? Miksi se peru? Sun on jarru, pakko olla käsijarru päällä. Eiku, nyt se on pari kertaa. No persee! Onks se nyt? No nyt se liikkuu nopeammin, joo. Nyt sit gietä. Yksi, toinen. Yes. No, toisella niin. Kädellä vaihdetaan vaihe. Nää on mitotettu mun pitos olis sormille nää näppäimät, kun G on liian kaukana. Mika halusi, että Jukka pelaa vaan itse saisi itse rauhassa lipitellä viiniä. Nyt sitä ärsyttää, kun on niin hektistä, ettei nauttimaan juomaa. Vittu pitää koko ajan tehdä jotain. Mika on helppo lukea, kun avointa kirjaa. Alkoholista on näppä paljon vodkaa tänään, se on hyvä. Mistä itse? Mulla on portugalaista punkkua. Mika on paskoa vaan housuja röyttäjällä, Mika kirkkiä. Kuka? Sinä. Minä paskoa. Paskoa. Hei, mä olen... Hei! Broken windshield. Hei, minä. Minä uudestaan sitä. Hei, miten se? No kyllä se sit lähtee. Aha. Et sinne. No niin, sit menoksi. Ja muista juoda bissejä aina. No voi vittu, kun mä pystyn saatana tekemään miljoonaa asiaa samaan aikaan. Älä sillä oikealla napilla panna F kuin sun etusormella. Ei, mun etusormi on tuo jo... Mika pelaa näin. Ja sit kun F on tossa, niin se klikkaa oikealla. Kato nyt tää... Miks tää on tää kylätiä näin? Koska sä yhdet kakkosella. No, no niin. Anna mennä kakkosella. Anna mennä. En anna. No niin, nyt keskitetään. Okei. Okay. Ja sit seuraava vaihe. Noin. Ja nyt bissi tässä välissä sun pitää... Ei pysty, kun se pitää kurkata! Se on tosi tärkeä, kun sä kurkkaat sinne, niin sä otat sen bissi. F! Ja katso eteenpäin! No niin, hyvä. Just kolmosella jo. Älä ihan niin sano. Niin. Hyvä. Tässä ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Ja taas on mentolista mieltä, ettei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Se on kyllä... Se on Jukka, kyllä... laitatko valot päälle? Siis tää voi tulla. Niin Jukka, valot päälle. Onko parempi? Laittakaa valon päälle huomioon. Oi voi. Joo, älä jää kovempaa hiekkatielle. Se lentää niin saatana. Iso isä hiekkatie, saatana. Anto ajaa metsätien. Alright, hei. Isosta risteyksestä oikealle vai vasemmalle, että päästään bubiin. Sit kun tulee iso risteys. Isolta kirkolta lähetä. Isolta kirkolta oikealle ja siitä kohta 100 metriä vastoa kohti. Isolta kirkolta lähetä. Kolmosen kautta OHC:n sierra jättää sitten. Ei voi muuta sanoa kohtunusta. Me ollaan jo eellä. Toivottavasti me ollaan jo eellä. Oikealle sitten isosta risteys. Isolta kirkolta oikealle ja sitten siitä 300 metriä. Sitten kun me näet liikkumassa siinä, niin tulkaa perille. Ja kun meillä kun se Ford Sierra niin Escort Cosport, niin kuule se 600 heppanen. Koska jompikumpi kysyä seuraavaksi lavalla, Mika on syksyllä menossa. Meillä kun keväällä menee. Keväällä! Nyt on vähän kiire viime kanssa. Ei, tosta oikein. Kolmosen kautta isolta kirkolta oikealle vasemmalle. Kumpi se oli? Oikealle. Mene varovasti. Miten niin varovasti? No jos se auto tulee. Eihän siellä ole mitään liikenne. Menee moottorin ja... Se menee oikeesti jonne. Onks siellä Cosworth? On. Mikä tää on? Ford Escort Cosworth. Kello on Escort Cosworth? Kossu Esko. Me ollaan oltu Cosworth. Ollaan me 600 heppasin. Kyllä. Nyt vaan on varo näitä tuntia. Tää on kuule... Dirt rally. Ai!
Ei päästy bubiin. Päästiin! Kenelle mennään loppumatka? Tää on kyllä... Mä joudun aina pelastamaan Mikan nyt sitten. Pääsin sä kääntämään sen. Kääntääkö se sen? No kun mä en oikein tiedä, miten se J niinku toimii. Otahan juotavaa siellä. Niin joo, sehän voisi tietysti juokin. Mennään ryyppää sinne. Kato, kaksi kättä ja... Sillä on kyrpää. Kolmas kättä. Ei saa sanoa tollasta. Jukka, miksi sä puhuit? Kumpi meistä vieräsi? Miten se... Miksi se hyppää läpi siitä? Eikö sen pitäisi niinku... Laita se luukku kiinni. Mitäs kommentteja tää tuolla? Jukalla uutta Resident Evil. Ei, se on joku niin. Uusi jebari. Joku lahjotti. Mitä lahjotti? Miss Fitzer lähetti 5 euroa. Kiitos. Niin loistavaa settiä, että pakko lähettää lahjotuksia. Hei! Kiitos! Tuplahaukat, mikä siinä on? Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. On muuten iso hauis. On muuten iso hauis. 70 senttiä. Jos olette aina miettinyt, mitä bodarit miettii, kun näyttää hauista, niin se oli vasta. On muuten! Kossu Esko. Niin. Kuka on ollut edes kyyissä? Nyt joku on sitä mieltä, että täytyy ryhdistää niitä pelaamisen kanssa. Hei, siis ensinnäkin... Luukku meni kiinni. Tosi vaikeit pelejä. Miten se... Voisiko joku sanoa, että miten mä saan tän... Eikö sen pitänyt pystyä hyppimään saamaan tää niinku... Pyssy suoraksi, niin mitä mun pitää painaa, että se niinku ns. Työntää sitä? Onko se... Ei jumala vitun lauta. Ei uusi yritys. Eikä me alusta ala. Joku en mä saa sitä kääntymään ympäri. Pelata jotain muuta peliä. Ei, anna Jukka ajaa sen pubiin nyt sitten kännissä. Aina. Pakko näyttää. Okei. Okay. Joo, Mika pelaa Outlastiin. Anna Mika pelaa Outlastiin. Mikä se Outlast olikaan? Ai niin, se oli se kauhupeli. Kaikki on aina kauhupelejä. 10 minuuttia olin pois ja taas autonuunilla. Eikä ole edes juotu pelissä. Mika, nyt loppu viinin juominen. Ai vitsi. Satana. Siis oikeesti arvoita tässä pelissä pitää oikeesti tehdä. Sä et ikinä usko. Tää on tuo kesäauto. Tähän on vittu kaikki moottorin osat. Kyllä, me ollaan pelissä rakennettu pitkälle tätä. Mä ajan varma, että tää on joensuulaista tekemä peli. Tiedätkö, tähän niinku vedetään kuule kaikki männät ja kaikki aina kiinni. Aina auto nurin Mikalla. Kato, männät kato miten, kiinni. Miten se on mahdollista edes, että mä saan auton nurin? Ei voi kuin hattuun nostaa, ei voi. Joku sanoi, että kokeile renkaasta. Niin mutta se on jo myöhäistä, kun Jukalla on jo uusi menopeli alla. Onko ollut hauska striimi? Joku on Joensuusta. Miten niin Joensuulaista? Sen takia, kun Joensuussa on ihmisiä, jotka... hallitsee tämän käden taidon. On niin sanottuja grease monkey. Jukka käy hakemassa se kuorma-auto, sillä on helpompi ajaa. Hei, voit sä kertoa, onko mä nyt käynnistymässä tätä vai kun mä en kuulu mitään? Ei ole päällä vielä. Ei ole päällä. Vei vaan. Joo, oota. Mä laitan kuulokkeen korville. En mä nyt kuule sitä. No sä nyt sä kuulet. Ovaskain. Paras striimi. Kuuliks? Meillä on parasta niin. Eikös Ovaskainen ole joista? On se. Niin. En mulla mitään vikaa, tai niinku vikaa ole. Ei Joensuulaisissa mitään vikaa. Eipä. Ne on mukavia. Täällä on melkoiset treenit, että tuolla pakalla melkoinen tuo Ovaskainen. Nyssylät silti parhaita. Miten se taittaa tähän suuntaan, vittu? Paskaa. Mutta oikeesti tämän tyyppisiä pelejä pitäisi olla enemmän kyllä. Missä se handbrake nyt oikeesti on? No ei, nyt se on päällä. Eiku. Niin.
No niin, nyt pojat lähti. Ei voi muut sanoa vastuun. Laitapa se tuon noin, kun se on hauska, kun se puhuu kaikki. Kuka puhuu? No niin. Nyt mä ajan sinne pubiin, niin että Mika pääsee kännissä sitten pelaamaan. No jassoa. Jassoa? Joo. Ei helvetti. Pirun mukavaa viihdettä näin perjantaisin. Nyt kaikki tietää, että Jukka on ratissa ja silloin mennään. Se röyttäs. Milloin? No vittu, se just ihan mun ääneen. Onko se mun ääni jostain? Hei, Jukka, nyt tapahtuu pahoja. Pahalta näyttää, ei tää sunkaan ajaminen kauhean hyvää ole. Ei joo. Satana. Mä juon oikeesti. Tässä nyt tää Mika, meidän nuorten esimalli, juodaan pelissä. Niin, joku sanoi, että 5 minuuttia taas ollaan ihan mutkalla. Tienposkessa. Tässähän kaikki 10 nokkoa menee striimiä aikana. Ei varmaan hyvää tee, kyllä. Meidän Jukka ekasta vasemmalla ja sitten oikein, niin pääsee nopeammin isolettiin. Okei, no niin, hyvä. Sä kuolit! Miten se tolleen? Se teki mut ihan kauhean kuolonkorahduksen. Miten se tolleen? Kato, rykiperän sanoma. Mika. On toivottu, jos mä otin jälleen nuoren. Ei, kato, se loppui peli siihen. Sä et pääse, ei! Ei, kyllä, kyllä. Sä kyllä et pääse seivaan Nyssölä. Ei, sinne meni meidän pitkä peli. Kuinka paljon sä olit pelannut tota? No kävin mä kerran bubissa. Oh my god, jätkät, Jukka tappo. Mä kuulisin, mitä mä sanoin, mä oon kerran käynyt bubissa. Niin pitkänä mä olin. Nyssölä Jukka ajokortin numero. Alivieska Fallesmanni. Perkele, miten se tolle? Meillä oli kaikki meidän bissetkin meni. Nyt pitää käydä kaupassa. Kulkee näin, mä suvussa noin autoilun perinteet. Menkää vedellä sinne baariin. Permadeath pois niin ei ala alusta, Jukka. Kuuliksä? No eihän sitä nyt millään semmosilla cheateillä. Niin ei. Sataako se vettä? Kaikki sanoo, että meidän veneellä baariin. Kuuliksä? Onko se sitten nopein se vene sitten? Se on varmaan nopein se vene. Sulla on kori ylös alas ja kaikki pullot pysyy siellä korissa. Hengi nauraa täällä aika. Täällä kaikki on huutista ja kaikilla on smile-ukkelit täällä, kun jätkä veti ja tappoi itse. Onko sinulla sitä pakettiautoa edes enää? On se siellä. Se on vielä oikein päin. Mutta toi Datsun ei ole vieläkään niinku. Mut mennään sillä veneellä nyt kun kerran, mutta nyt mä en osaa kyllä ajaa sinne. Kyllä sinne tota. Miten sä juokset sinne? Mä juoksen, kato. Näin kävelee, näin juoksee. Tiedätkö, tässä on samalla grafiikka kuin Fallout. No aika lähellä kyllä on joo. Jotenkin autenttisen näköinen suomalainen. Poskiin rupeaa koskee, kun saa nauraa koko ajan. 325 katsojaa hei. Hei hyvä! Hei nyt rikotaan tän striimi. Teillä on puoli tuntia aikaa ottaa. Että kyllä me joudutaan pelata kauemmin kuin puoli tuntia. Niin mut pitäis se, kun me piti tätä. Joo, niin tulee tänne taakse pöpöpö. Okei. Okay. Meillä tulee vieraskin tänne. Eli meidän yksi tiimi korjii ylös. Miten vitus tää nyt käynnistettiin tää? Vittu, laittakaa se 100 amperia käyntiin. Mitä se tarkoittaa? 100 amperia. Mä en tiedä. Kyllä tää on aika osuva mökkisimulaattori. Onko Mika humalassa? Ei oo. Käynnistyykö se? Joo. Noin. Gear select. Tätä on varmaan pelannut aika moni. No niin, hei, nyt mihin suuntaan? Niin, oli se oli mastolle päin mun mielestä. Nyt rikotaan tää striimi. Ei, mä yllä ottaa tota. Oi helvetti, mä yllä ryppään. Mihin suuntaan? No varmaan tonne päin, tonne oikealle. Ei, kun mä muistan, että se oli mastosta jonnekin. Ei ole, kun oikealle. Ei, kun se on tuolla. Mastolta vähän vasemmalle, sanoi joku. Mastoo päin, onko se tuolla? Hei, joku antoi taas rahoituksen. Tane, kiitos Tane. On Tane. Paljon se antoi? 24 000 euroa. 24. Lopettakaa pojat työssä käyminen. Moro! Juokaa joka päivä punaviini ja striimatkaa. Vittu, tulee Yle kakkoselta ulos joka päivä ohjelma. Mut miettikääpä tätä niinku nuorten esikuvaa. Me juodaan pelissä, ajetaan kolarit ja sit juodaan tässä.
vähän niinku... Mut siltikin me niinku paasataan urheilun hyvistä. Kyllä, kyllä. Tää PewDiePiehän on nyt päässyt johonkin uutisiin jostain antisemitistiksi niinku jutusta, white supremacist. Eikä! Joo, no mut hei, näkyvyys on näkyvyyttä. Onks se tohon suuntaan jätkät, mihin mä nyt pointtaan? Venä nyt! Onks se tonne mastolle? Kyllä nyt on oikea suunta. Vähän vasempaa mastosta. Vähän? Tarkoittaako se tähän metsikköön vai just nimenomaan... No ei varmaan sinne, venä nyt. Katso, missä palaa sauna ja suuntaa sinne. Palaa sauna? Tää on kuin Inarijärvellä olisi. Palaa sauna. Joku sanoi, että nyt alkaa uskottavuus hiipuu. Ohjaa sä vähän, se käsi menee. Veetä pois. Joo. Joku veetä. Mikä rupes pelaa kursori näppää? Noni. Katohan Jukka nyt niitä ohjeita. Missä palaa sauna? Siis kui iso tää peli on? Tää on aika... Me ollaan Päijät Hämeessä. Oi vii. Meillä on uutta food corneria, jaa. Se on että tuosta vähän vasemmalle. Saaressa on tullut saunassa. Ei me kyllä nähdä mitään. Ei se ainakaan nyt vielä. Se vielä on, kun salama ei ole vissiin iskenyt siihen. Salama. Eikö se iske äsken tuohon veteen ihan vielä? Onko tuo sauna tuossa? Vasemmalle. Vieläkö saaresta? Ups. Eli se ei ole niinku tuolla sitten. Kirkolla. No varmaan sit... No kato sauna, tuohan on joku mökki, ei tuossa sauna oo. Mennäkö tuonne? Kyllä se on tonne pakko. Mennäkö tuonne? Mä en näyttää tutu. Jukka on syyllinen. Tää pelssikirta. Nyt on laatusettiä, kun veljekset painaa, menee arvostus 10/10. Hes! Ja Jukka on syyllinen siihen, että menee kiflalta 10. Ai mitä kiflareita? Niin. Onks ne hyviä oikeesti? Mä en oo ikinä syönyt yhtään kiflaria. Mulla on mitään hajua, onks ne hyviä. Tosi veljeksiä ollaan nyt. Toinen syö kiflaret, toinen ei ikinä syönyt. Eihän tähän ranta loppuu tähän. Katohan tuonne nyt. Eihän tässä mitään niemenkärkeä oo. Ei kun sinne niin, tuon mä näen sen, toi on varmasti baari toi. Vedänkö? Mä mustan sen. Joo. Kyllä nää, vittu mä en pelaa tätä. Mä ostan tän pelin. Tähän on huikee hyvä peli. Onneksi täällä yhtään naista striimaa. On! Minä olisin sinulle antanut pillua, mutta nyt on aivan kun pierasit. Ja haju on melkoinen. Kohta tulee vittu naurua. Ei toi oo kyllä. Syöttö sikko. Haisee koko. Kato, mikä täällä tulee kommentteja. Katsojalla kun tippuu. Katsojalla kun kerran joku lähti pois, kun sä oot tollanen. Kylläpä hyvin otat vastaan meitä paneja. Niin jo loukkaantu, kun sä pierasit saatu. Noniin. Ei mä ohjaa. Se kaljat vetti. Se vetti kaljat vetti. Ai sun kaljat. Saaks ne pelastettua sieltä? No nyt on kylmässä. Noniin. Oh. Noniin pelaa, nyt mä katon kommentteja. Protsku pieno tuli. Kuse siihen veneeseen. Vissi oot syönyt oikeesti niitä kifloreita. En oo. Proji fart. Missä Pieru Mika, tuli varren kanssa. Voi helvetin vittu.
Haisiko popcorni? Mitä mikä syöttäisi? Mika vaan pieleen. Ja Mika vaan pieleen. Ja Mika vaan pieleen. Sitten se kävelee tuon kaljakorikasekaan ylös. Ja Mentula sanoi, että ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Tämä on niin hyvä, kun se sopii tänne. Hei, mikä toi on? Hei, se on sun uusi auto! Oho! Ei, se on jämä! Hyi saakeli! Tiedit vittu tota saatana paska jo kukaan, toi ei ihan pelkkää paska. Miten se vittu? Se sanoo sulle, että se on paskaa toi sun juomas, et se ettei voi... Swear on M. Mikäs se olikaan toi... Hit! M on finger. Urineit taas sinne se auto. Kuse sinne se, kuse siihen. Ei sano mitään. Kato, se lähti sudittaa. Oho! Vitun mulkku sano. Täällä on vaan tämmöset perkkääkyjä täällä. Ei jumalauta oikeesti. Väkivalta lopettaa. No mei nyt sinne ravintolaan lähde. Vitun mulkku. Siis mitä vittua? Tuu tänne näyttää tätä satana. Onks täällä enää mitään? Ei nää lopetti. Nää lopetti nää. Ei kukaan enää kommentoi. Varo se lyö kohta kanveesiin. Ei lyö. Se kusi, se aika kova jätkä, se kusit sen autoon ja jätkä ei tehnyt mitään. Aika pysy vittu. Ei, onks Teimo kiinni? Teimo kaupunki. Ennen Mika Piero oli 302 katsojaa ja Pieron jälkeen 367. Suositteli paukuttaa ihan kuntoon. Kato se. Mene sinne ravintolaan nyt! Se oli kiinni! Oli vai? Joo. No voi vittu! Oho! Jäpä vetää pillu. Miksi se on kiinni se ravintola? Oikeesti lyö se kun tarpeeksi ärsyttää. Tämähän on kuin Mika viinipullon jälkeen. Oi! Se löi oikeesti meidät kanveesiin. No niin. Se sit taas lehtiartikkeli mies kun... Oho. Kato, se herää. Mistä se herää? Kotoaan. Ei. Onko se kotona? Ei, välttämättä. On se kotona. Ei se voi olla pubin. Oli se kotona, voi hemmet jo. Käy siellä takapihalla paskahuussissa tallentamassa, niin aika menee eteenpäin. Jukka, sä oot taas liian nopea. Voi vittu. On mäkin. Missä sä oot? Et sä oot kotonas? Pomero. Ootko? Miten sä pääset kotiin? Sä kuseet vittu. Sulla ei helvetti, sulla on tuo vitu läppävika. Se löi vittu oikeesti. Oho. Sinne tippu. Amis popittaa eikä anna vittuja, kun toinen kusee päälle ja näyttää keskari. Ja sentään ysärys on ja kumi palaa kuin märkä asfaltti. Vitu hyviä kommentteja tulee. Missä oli paskahuusia? Vai onko se niinku... Se oli siellä bubissa, että ne sinne bubin tai paskahuussi, niin aika menee eteenpäin. Niin. Me uudestaan, onkohan se vene siellä rannassa? Ei kun se jäi sinne. Tää on kyl kustejuostu. Mitä? Tää on kyl juostekustu, sorry. Save and quit to men. Jätkälö oikeesti. Mitä? Miksi se tolleen? Se seivas. Mutta eihän se nyt lopettanut. Ei kun... Mene nyt uudestaan sinne bubiin. No mut kun sinne pitää mennä uudestaan ajaa sinne. No. Aja nyt sillä pakulla se itse sinne pubiin. Tämähän on ihan paras peli. Tämähän on ihan paras näin päin, että sä pelaat. Enkä mä pelaa. Eihän sit tuu yhtään mitään. Mä ajan ensimmäisen mutkasta vittu ojaan. Sitten mä pelaan täällä mun varanäppäin. No niin. Sulla on se permanent päällä, niin vene on rannassa. Ei, olis mun permanent täällä. On. Okei. Okay. Mutta me mennään autolla sinne tietenkin. Ei sillä veneellä, se on kauniimpaa mennä sillä. Missä se on se meidän... Kai se kaljakori hakemassa ja... Missä se kaljakori muuten on? Autossa. Ei ollut muuten, se oli tossa pöydällä normaalisti. Tää on samaa peliä. Ei ollut kuolema, se vaan menetti tajuntansa. Meidän pitää mennä... Mitä sitten on tapahtunut, niin... Sehän selviää vasta seuraavassa jaksossa. Mä mitään... Hei! Tyypit, meillä on 20 minuuttia enää Twitch-aikaa. Haluatteko te, että tulee jatkoaikaa vai lopetetaanko siihen? Voitteko te kommentoida tänne?
Odotetaan vähän, se tulee viivelle. Se tulee vähän viivelle. 20 sekuntia viivelle. 20 taas, minuuttia. Taas mulla on niin käynnistää se. Tulee 20 minuuttia. Oota. Lähtikö päin? Ei. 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 Nyt. Okei. Pelatkaa Human Fall Flat. Ei voi muut sen kuvattua nyt ollaan yli 200 vittu luhuta, että jatkoaikaa lisää. Paras striimi ikinä. Jatkoaika ajattomasti, jatkoa. Ihmis jatkoa. Tuleeko tästä yhdessä striimoimista ihan ei tapa? Ei voi muut sanoa kuvattua. Hienoa olisi myös jatkossa nähdä kirsikkakakun päällä. Jatkoon, menkää salille sitten loppuun. Joo, mennään joo. Kyllä, se on niin kuin meidän lehtiutussa. Jatkoa. Mitä tehtyä lisää? Hei. Jatkoon. Salille jatkoa. Jatkakaa ihmiset, jatkoa. Eri peli. No tää on hyvä peli. Mikä se eri peli voisi olla? Tää on paras peli koskaan. Tää on suomalainen Fallout. Älä nyt perkele mene sinne. Mä en ymmärrä, miksi tää ei pysy tiellä. Kirosana, tää ei pysy tiellä. Käykää hakemassa se paska auto, et pysy tiellä. Miksi et sä pysy muuten ton pakulaa tossa tiellä? En mä tiedä. Tosi vaikee. Mikä tehdä. Paska? Onks tässä joku toinen auto, mitä saa? Mikalle tiukkaa viinaa ja jatkuu. Voi muuta sanoa kuvattua nostaa. Nyt mennään ennätysvauhtiin Teemun kautta. Nyt, mä voin jo nyt sanoa, että jos Missionary Velekset menee autolla taas bubiin, niin sitä ollaan katolleen. Kela, jos me oikeesti oltais asuttu tuolla tuohon aikaan, niin me oltais oltu aina katollaan. Ja lehdessä lukenut Nyssenä veljekset vittu katolla. No niin! Oi vittu! Mä yritin. Jebani! Joku antoi taas rahaa sulle. Kolme ja puoli euroa on Davidum. Davidum kuulostaa se on tutulta. Nimi. Onko se pakkiksen nickname? Voiko voi se olla sama tyyppi? Mitä se muuten sanoo? Auto-onnettomuus vaati jälleen nuoren uhri. Sua siterattiin nuoreksi. Sieltä tuli. On siellä sisu jossain. Kato taas. Mitä pelejä muuten tässä listassa. Onko mitään, mikä osuu silmä, mitä halusit nähdä? Katoppa tässä. Älä no siis kyllä, että eniten tykkäisin tuota suomalaista kesäiltapeliä pelata. Täällä on Death Rallyä ja Skyrimia. Ei voi muuta sanoa. Sieltähän se taas tuli. Kaikki vittu. Ne kaikki nauraa sulle, että sä kuolit. Hei, Limbo. Elä nyt vittu niin tylsää peli. Pelaa tätä ja mene sinne veneellä nyt, kun sä aloitat alusta. No kun se kuoli se jätkä. Se ei veneellä sinne bubiin ja käydään se jätkä hakkaa siellä. Ja kun käydään sen vessassa, meillä ei ole loppupeleissä aikaa. Me tulee se... Varo, sä katsoit sun kelloa kaatamalla sun viinilasia tolleen. Niin tein. Pitää peli nyt takas päälle. Jatkakaa My Summer Caria, joo. My Summer Car. Niin. Tilatkaa parsakaalipitsat. Ois kyllä vitu jees nähdä, kun jannut vetäis yhdessä jotain multiplayeria. Sen mä en tiedä, onko se mahdollista. Pystytäänkö me vetämään jotain peliä multiplayeria? Kato, mikä sun nimi. Minkä Drunk Fart. Ei voi muuta sanoa kuvattomasta. TV Perkille nyt loppu kommentit. Häh? Terveisin Jessi tuu hallille. Se on aivan just Joensuun puhe. Tuu sillä Datsunilla sinne hallille. Kossu Escort Cosworth. Nyt mä yritän. Pelatkaa hei Escort Cosworth. Niin. Vittu se, no nyt se oli kato. Se auto on ihan legendaarinen. Saatana. Miksi mä kiroilen? Se perhana se auto oli kuule legendaarinen. Perhana on sekin kiroilta. Mikä? Perhana. Ei se on niin ruma. Nyt sinne veneelle, nyt on vielä päivä. Kato, Escort Cosworth, et mene sillä autolla. Joo, mä ajan nyt, kun valo saa et kaikki. Sä, ai valot ja kaikki. Joo. Ei kun valo saa. Valo saa ja kaikki. Niin tota, Escort Cosworth. Niin, no niin, mulla ollut, tää näppistä. Saakeli, Escort Cosworth oli... Ei voi muuta sanoa kuvattua nostaa. Hiljaa mentula. Niin tota... Tervetuloa kanavalla. Hiljaa mentula. Oota. Otetaan se nyt Ignitia, niin olis. Vittu. Minkä takia mä en muuten pidä näitä kuulokkeita? Veivaksi. Noni. Mä näin. Vittukä. Outlast for the win. Se on sinne kaupeli. Mut se on vaikee. Mikä mitä on? Vittua, Atte, onks hallil bileet jo? Sauna lämmin. Hei, saaks me tulla kans sinne?
Ei, kyllä tästä päräyttää. Kauas tästä kestäisi, jos mä ottaisin taksiin ja Jukan kanssa tuota hallille. Juki pistä Resident Evil. Ei mulla ostettuna sitä. Ei oo kuulemma ostettuna. Toki se kuulta. Pelaaks niin sit muuta kuin Summer Garden? No ei pelata, kun me halutaan tästä bubiin pelaa dartsia. Minun se bubihan on vasta yön illalla auki. No eihän nyt oo yö. Niin, et meidän pitää nyt ensin mennä no, sinne. No mennään sinne ja annetaan ajan vähän kuluu. Käyt kusee sen jätkä niin, autoon. Siellä oli joku tämmönen. Nyt mä ajan vähän. Paljon meillä on, paljon meillä on seuraajia nyt? Katsojia ja... Ja paljon meillä on nyt? Tajuutko sä, että tää menee nettiin ja se jää sitten? Meneekö tää nettiin? Menee. Siis mitä vittua, sä sanoit mulle, että täällä on muutama sun kaveri kattomas tätä. Ei jumalauta, taas Jukka! Sä et pääse yhden mutkaan noin. Sä oot huonompi kuin minä. Nyt sitä renkaasta koetit nostaa sitä autoa. 376 katsojaa. Aika hyvä. Ei helvetti mikä, on se härski. Härski Hartikainen. Ei mene kauaa hallille pornaisiin. Pornaisiin? Pornainen. Onko siellä pornonainen? Escort Cosworth, mitä? Sä oot kyllä yks kyrvänsyy. Sä oot yks kyrvänsyy? Sanoko noin? Sano. Se on päivitetty sitten. Onko? No siitä risumiehestä, joo. Jaa, mistä? Risumies. Jaa, yks kyrvänsyy. Eks sä tiedä risumiesistä? Tiiän. Sä sait vissiin tuomion siitä. Sano, että tekis mieli ampua. Jukka. Tää menee GSM. Nyt se miettii sukunimeä. Jari. Se on sukunimi, hei. Jari. Mento. Kauhee. Ajattel Jari kattoo tätä. Se on tosi pettynyt suhun. Ne suuttuu. Joo, 376 katsojaa. Onks paljon nyt? Eihän tuossa tule mitään. Se oli muuten Vatanen, kuka ajoi sitä keltaista eskorttia. Oli muuten, hauvi se kaikki. Niin oli. Niin. Mutta se ei ollut Cosworth, Escort Cosworth. Cosworth se oli, Escort. Mikä se muuten oli? Se oli varmaan joku, ihan toi. Mikähän se oli? Hei, sun kaljas putos. Se oli joku se oli, Datsun. Se oli Ford Escortti, mutta se ei ollut se Kossu. Tiedätkö, kun se on semmoinen kaksovinen, semmoinen viistoperäinen. Kyllä sä tiedät. Joensuun pizzakeisarilla aikana oli sellainen kuule 600 heppari oli muuten GTI-lehden kannessa se punainen Kossu. Onko se enää sitä? Siis se voi olla olemassa yhä tänä päivänäkin se kyseinen auto. 0-100 on 3.2, vaan 3.6 sekuntia. Varttimaili ei päässyt koskaan kokeilemaan, kun se ehti vissiin myydessä. Vaihto Ferrariin. Joo, mä muistan. Kenen Kossu? Ai Ilveksen. Ei, siis menee varmaan sellaiseen aikakauteen, että sinäkin Joensuun herroja. Oliko se siis siellä Joensuussa se Kossu? Ei se tainu olla siellä. Mutta siis kyseinen herra asui Joensuussa, jossa olet. Jukka, nyt sä kuolit jo. Hei, jarru! Jarru, se no on niin. Vatanen läjätti tykit päin näköjään, mitä vittu. Siihen se jäi jumiin. Se oli muuten PT Vatanen siinä autossa. Mikä anna permapannit? Ei mitään. Mikä anna permit linkata yksi video? Ei me pysty tänne. Ei me nyt. Ovi kiinni, joku sanoo. Kiitos. Pullo on tyhjä. Mikä se oli? Olikohan se Jounilta viesti? Se ei löydä tänne ihan varmasti. Ei se vielä pitäisi olla täällä tulossa. Ei se sulle antanut, kun se oli mulle. Onko eihän mulla skännyt? Ei, on mulla. Ei se ollut vielä. Ei, se oli minun. Se oli minun henkilökohtaisia viestejä. Naisilta. Mikä se mistä se on minun viestejä. Mitä se, kuka sun laittaa viestejä? Ihmiset. Eikö ne tiedä, missä sä oot? Ei sillä mitään vähän. Laita se isopelkulle lukemaan. No mä luen koko ajan tätä chattia, vai mitä mun pitää? Mä oon se isompi.
Vanha Toyota Carina oli se keltainen auto. Joku toteaa. No niin. Carina. Mulla on kuulemma lähtenyt valloilleen nää mun protskupierot. Ja aja nyt vittu rauhallisesti. Äläkä ota juotavaa. Ei, se ei taas yllä. Mitä ei? Juoda. Parempi näin. Kurkka. Joo. Hei! Miksi ei näy sua tuosta sivupeistä? En tiedä. Tuleeks Jouni vetää lärdet? Eikö tää pitänyt alkaa vasta kello 18? Joku kysyy. Ai striimin vai? Striimi. Ei. Ei, kello 16. Kello 8. Se on joku tuli vähän. Joku tullut kello, ois tullut kello 18. Just lopettamassa. Ei saa. Ja sit kaikki vaan kertoo, että oli muuten maailman paras striimi. 400 rikki, sanoi joku. On se ollut aikaisemmin. No voisitteko rikkoa nyt sen 500 sen, että saatais sanoa Utille, että mene sinä niitten sun tietopankkies kanssa reenaamaan niitä saatana rikkinäisiä polvia. Ei auta tietopankit. Polvet on rikki. Ei oo rustoa. Nivelrustoa. Oikealle. Eikö vasemmalla sitten oikealle? Ei, oliks näin? Joo, niin sano. Mikä se teidän viimeinen väittely oli? Pitkät sarjat. Miten se päättyy? Ei, kun meidän väittely, mitä se vieläkin jaksaa joka päivä salilla, kun mä satun näkemään sen. Joka kerta sanoo siitä natriumi ja kaliumi. Niin se on vieläkin sitä mieltä, että sillä ei ole mitään, se ei vaikuta millään tavalla. Eihän se vaikuta, nyt tuli paha. Mutta aika hieno ajo nyt, huomattiin. Se johtuu, kun mä pystyn just kun satoin, että kävin teidän kanssa. Oh. Nyt sit varmasti Mika ja Jukka. En minä tässä mitään tee. Mika ohjaa vasemman ja menee oikealle. Toi on ihan hullun kovaa. Ei vittu, kato nyt! Se on kiljelä! Ei vittu. No ei kaljat, nyt ei vieläkään yllä kaljaa juomaan. Velket kurnaisiin. Kunnalla on Suomen seksikkäin nimikin, herruohu, dartsi ja biljardi. Pitääkö joskus Q&A-striimi? Joo, tottakai. Tobiano kyselee natriumia ja kaliumia. Kyseessä oli väittely, että natriumin ja kaliumin vaikutuksella ei ole merkitystä viimeistelyviikolla, että on tutkimuksia, nykypäivän tutkimuksia, joissa todetaan, ettei neste ei läpäise solua, eli sinne solukkoon ei mene sitä nestettä mukaan kaliumin ansiosta. Kun kaliumia on enemmän kuin natriumia, niin tällöin kalium imee nesteen lihassoluun lihon pinnalta. Eli siis ihanteellinen tilannehan olisi kehorakentajalle, että sä olet äärimmäisen paineinen, mutta täysin kuiva ihon pinnalta. Miksi tämä on? Niin jotenkin tämä absurdius, että se että natriumista kaliumista ja My Summer Car menee täysin automista. Mika turvottaako? Mikä? Ei turvota. Ei mulla mitään. Eikö alkoholi toimi diureettina? Satelliittisolut servattu. Niin, milloinkohan se oli se... Milloinkohan piti kääntyä Sä oot ihan väärään suuntaan. Mutta sä menet varmaan ainakin Keravalle nyt sitten. Nyt se vähän vispaa aika joo, pahasta. Se on aika humalasta. Se on... No niin, se oli siinä. Oh, voi vittu. Päästiin melkein bubiin. Voiko se pissaa, vaikka se on kuollut? Jukka, montako kiflaa-pussia voit syödä putkeen? 4. 4. Mut joo, siis pointti oli siinä, että kun että hänen mielestään ja hänen omistusopimuksistaan, niin kaliumin ja natriumin vaikutuksia ei olla pystytty, että hän ei ole pystynyt sitä toteamaan millään tavalla. Mä olen henkilökohtaisesti huomannut natriumin ja kaliumin vaikutukset. Mä olen testannut niin sanottuja testityhjennys- ja tankkausjuttuja dietillä ilman natriumia ja kaliumia ja natriumia ja kaliumin kanssa ja huomannut eron
eron kyllä ihan selkeästi, että se lihaspaine on järjetön verrattuna siihen ilman, ettei käyttäisi näitä tota... Ei saatana. Hiven aineita. 390 katsoa. Aika hyvin. Vittu mikä savotta toi baariin meno. Voidaanko me vielä kerran mennä sinne baariin? Mä haluaisin nähdä sen baarin sieltä sisältä. Se oli kauhean kaunis. Mulla on uusi idea. Tästä kaikki tykkää. No niin. Nyt pistetään Mika pelaamaan maailman suosituinta peliä. Mä olen aivan saatanan hyvä tässä. Ja se on ei voi muuta sanoa kuhattua nosta. Nyt äkkiä pelaamaan Mikan kanssa. Vittu mitä touhaa, jos ette nyt pääse sinne bubiin, niin Mentula alkaa vittuille, etteikä voi nostaa enää hattua. Ja joku on sitä mieltä, että sitä Outlastia pitäisi pelata. No kun se on niinku tylsä... Ai! Charlie bit me! Charlie... Hei, laita se video! Charlie bit me! And it really hurts! Saatko sä sen laitettua? Oh, en saa. Sä saa? Miksi et sä laittaa sen? Eikö sä saa? Miksi et sä? Eikö sä viitsis? Viitsisiksä? Säksäksä? Älä vitti säksättää koko ajan. Viitsisiksä viian roskat? Tuuks sä sit syömään? Viitsisiksä? Läksä? Viitsisiksä? Se oli kummeleista. Toimiiks toi? Oho, se toimii. Noni, sitten deathmatch. Demolition. Arms race, deathmatch. Just kaksi. Mika nakkaisi kunnon pieru, niin läsähtäisi yli 400 katsojaa kevyesti. Noni, Mika. 1500 seuraajaa. Sitten. Otas no, hiiri käteen. Samat näppäimet kuin kaikissa näissä huisydädeissä. I'm your best. And last. Hei, mitä tapahtuu? Mä tehnyt mitään. I didn't do nothing. Okei, sit paina alussa, niin ostetaan ase. Se on, onko se 4-3? Mika näppä. 4-3. Continue. Ja ota terroristit. Ai ja. Sitten oliko se B? B. Oho. No, pelaa vaan, anna mennä. Miksi me ei saatu ostettu mitään? Se on omis. Viittu se kuolee. Senssi vähän korkeaa. No niin, anna mennä. Yes. Hyvä. No niin, Mika pelaa Counter-Strikea. Tämä on ennen näkemätöntä. Ne on hyviksi. No missä on tähti on hyviksi. Tuolla on pahis. Tuolla näkyy, tuolla näet sen. Tuolla. Ei kun siis tuolla näkyy. Siinä. Hyvä. Milloin tulee ensimmäinen tappo Mikalle? Se siirtyi tuolilla tänne päin, kun se meni piiloon. Käsipistolilla, kyllä. Miksi ne ei kuole? Mikä pysyy vaan paikoilla? Bot chain. Hei nyt tota... Miks mulle ei pitää parempaa asetta? Nyt tulee 4 ja 2. Ja sitten noin. Yes, no niin, nyt on AK. Nyt. Okei, uudestaan. Sinne. Yes. Miten tää juoksi? No mä en tiedä, juokseeks tää. Ei se välttämättä juokse. Päähän. Me varmaan ihmettelee, kun toinen pysyy ihan paikoillaan, sitten liikkuu, ei oo mitään hyötyä siitä liikkumisesta niille muille. No voi vittu! Ei, ne muut ei saa sua hengiltä edes. Suoraan niinku muistat ampun päähän. Just noin, hyvä. Ensimmäinen. Toinen! Okei, toinen. Miten se latas? Mistä se latas? Vittu, se oli kyllä kova! Mä kyllä osuin siihen. Mikä se oli? Desert Eagle. Onko se liian herkkä sun mielestä ohjaus? Ei se ole hyvä. Mika sanoi, että se on hyvä se ohjaus. Sorry. R varmaan lataa. Reload. Joo. Siinä taitaa olla. Eikö ollut? Onko se? Se on pahis. Enemmän. Ammu short control bursts. Silleen niinku kolme. Vittu, kuoli sekin on. Short control burst. No joo. Hei, pitäisikö Mikan koittaa Battlefield 1, kun se on niin vitun hieno peli? Haluaisit se nähdä niinku sen kaikista hienomman räiskintä peli? Se ei halua nähdä. Se on CS-mies. Hei, säästää seuraaviin striimeihin. Taas se. You son of a bitch. Se ykkösellä.
Toinen oli, tuli Caps Lockilla tuo. Mitä tuli? CS. Se on hyvissä. Kato, Mika osaa kämppiä heti. Aika kova. Siinä, siinä. Just noin, just noin. Se oli siinä. Nyt on hyvä. Ja kato, lataa suojassa. Kato, se osaa pelata näitä pelejä. Onko se sun vieressä? Oli. Se veti puukolla. Se oli vähän ilkeä. Se oli just regeneroitunut varmaan mun taakse, koska eihän siellä ollut ketään. Ja vinkkinä sulle sanoi chatissa, pysähdy kun ammut, niin ei toi kusvee liiku. Joo, totta. Joo. Eli pysy ihan paikallaan kun ammut. Hyvis eli omis. Mutta tuolla tavalla sä voit kyllä liikkua vasemman oikein, mutta aina kun sä ammut, niin sä pysyt paikallaan. Dominating, sanoi tuolla chatissa. Ai kuka? Sinä. No ei todella kaukana dominating. Mitäs Vinetto? Meillä on Kampo Viejo. Ei oo enää. Rioho. Ei oo. Tätä pitäis säästää Jounillekin. Ei oo. Katsotaan Mikalle Bäfä ykköstä. Seuraavaksi koitetaan sitä. Onks toi vihoissa? On. Viho. Päähän päähän. Onks toi vihollinen? Onks toi vihollinen? On. On. Onks toikin? On. Ja, se mä tiedän, kaikki on saatana sotilaan näköisiä tyyppejä. Mika on syntynyt pelassa ja joku sanoo. Tää on nyt Mika Counter-Strike. Mika pelaa Counter-Strike. Hei! Hei! Missä siellä? Ei voi muuta sanoa kuin no ei voi muuta sanoa kuin siinä. Jää vena. Ohohoho. Hei! Mitä se tappuu? Älä mua ammu. Se luuli. Siinä! Ei. Sori. Vasemmalle, sinne. Se on Tero. Se oli Tero. Ja sekin oli, se oli sieltä Tero. Tuli ihan, niin satanan mulkosilmä. Hei! Tää on tyhmää, kun tässä ei, niinku, se ne ennen vanha oli paljon silleen niinku selkeämmät paikat. Au. Vois mennä oudaan Mika, kun kirjoittaa. Ei saa mua kiusata. Siellä. Kuka äänestää, että Mika pelaa hetken aikaa Battlefield 1? Hei, ei mitään tollasta. Mä kysyn demokratia, CS vai BF? CS vai BF? Vaikka nimi. It rhymes. Headshotti oli. Se juoja pelaa. Ei tosta voi sanoa, yhtään mitään. Hei, oota. Nopea. Älä pure taas. Älä. Charlie bit me. Älä nyt viitti. It really hurts. Se väistää. Voitte kuvitella, mitä on aina ennen tapahtunut, kun me asuimme saman katon alla. Minä aina kiusasin Jukkaa ja purin sitä. No niin, nyt nähdään. Jukka teki tollasen. Hei, näkeekö noin nyt tota? Katsotaan livenä. Nyt CS. If you love me. CS. If you love me. Ei, joku katsotaan kumpi voittaa. CS. Beth Baffa on voittamassa. Ei. Counter-Strike if you love me. Counter-Strike. If you love more Mika than Jukka, you love Counter-Strike and you see how I'm my abilities and my capabilities. Kato, Baffa on voitossa. Se on voitolla. Ai. Charlie bit me. It really hurts. Kato, mitä teit vaan. Miksi kato sitä muista sitä ilmettä? Kato, kun mä menin sinne. Yhtäkin sä et huomannut, mitä Charlie tuli ja bittas. 60 pinnaa nyt haluaisi PFää nyt, Mika. Sille ei voi mitään.
Mika tykkää siitä grafiikkamaailmasta. Se on ihan totta kyllä. No, no jos no niin, se nyt on, niin näitä nyt sitten se. Mika on aika helppo myydä uusia asioita. Ei, CS, se hyvä grafiikka. No joo, toisaalta kyllä. Kuin moni on uskollinen. Niin, niin, on, joo, kyllä, kyllä. Joo. Alright, se oli BF sitten. Sorry guys, it's Mika bit me and it really hurts. Katsotaan se tähän väliin. Hei, sun puhelin soi. Tai joku puhelin soi täällä. Mistä se ääni tuli? En mä tiedä, täältä kuulut puhelin soit. Miten on mahdollista? Soittikohan joku? Soitti joku. Joku soitti sun internettiin. Charlie bit me. Charlie bit my finger. Sieltä se original. Onks tää se? Joo. Oota, mä etin tosta, mulla on jakokin täällä jossain. Let's rock. Älä dokaa liikaa. Huomenna reenataan. Hei, jos tää on WWJUX, niin meillä on huomenna jumpat. Bannerikisan voittaja. Älä dokaa liikaa, huomenna treenataan. Tai sit se on sulle, en mä tiedä kumpi näistä se on. Se on sulle. Noniin, kuuluuko? Kuuluu. Charlie. Charlie bit me. Kyllä on Charlie ilmettä. Charlie, joo. Laita se uudestaan. Kato! Really hurt. Ja sit se rupee kohta naurat toi isompikin. Ei vielä. Charlie bit me. I really hurt. And that really hurt. Really katoppa se, mut kato sitten heti siihen se hauskaa. Mikä? No siitä on tehty se joku mix version. What the hell is going on? Me ollaan muuten menty yliaikaan. Niin kuin Jouni ei ole vielä täällä. Jouni niin. Kestää. Se ei ehkä ehtaa tulla. Se katsoo striimiin varmasti. Niin, se ei tule. Tuossa oven takana. Jouni, jos saat oven takana, tuu vaan sisään. You can't come here. You can't. Minna can't. He's niin. The most famous feminist cunt. Niin, can't. Minna can't. Feminist cunt. Hei, pitäisikö Mika pelata yksin peli vai monin peli Mikalle? Kumpi? Varmaan monin peli. Katsopa sitä, onko sitä enää sitä voittia enää olemassa? No se meni jo, 60 pinnaa halusi tätä. Joku kirjoitti, että CS voitti. Eikä voittanut. Joku laittaa. Ei varmaan CS voittaa. Voitti. Katsotaan. Ei voittanut. Ei voittanut. 60 pinnaa Battlefield. Paljon on katsojia? Joku sanoi, että 400. Oli vissiin joo. Eikö vielä ole tosiaan tämän enempää? Mä ajattelin, että miljoonat ihmiset Suomessa olisi tykännyt tästä. 410, no on se nyt aika saatanasti. Onko se paljon oikeasti? No onhan se, kun sillä saatanan pyroelementaalillakaan ei ole noin paljon useasti. Oh. Niin. Pyro jäi kakkoseksi. Mä näytän sulle pyroelementaalilla. On sytkäriksi. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Pitäisikö koittaa sen? Mitä? Mitä? Hukkaat jotain satana viinaa käteen ja... Pyro! Pyro! Elementor! 411 katsoja. Onks Mikal stream? Joku soitti striimissä. Niin varmaan soittikin jo. Puhelin soi. Steam höyrypuhelua. Onko teillä My Summer Car vielä? Onko Summer Car vielä auki? Ei, kun me pelataan Battlefield 1. Joku striimin katsoja soitti internetsi puhelun. Kuka tunnustaa? Hei. Mä näytän. Mikä? Kuuntele. Mä näytän. Mä näytän, miten meidän striimi teki pyroelementaalille. Täällä uudestaan silleen, mun käsi on tässä. Taas soi puhelin. En mä tiedä, mistä se kuuluu. Striimi.
Ah, luota meille. Niin siis kato tempaa. Tempaa. Haru elävä. Mulla ei enää kulmakarvoja. Hei, missä striimissä tapahtuu vastaava? Ei missään! Paino Eemeltä on you suck! You suck big time! Se on hyvä tyyppi. Se on hyvä tyyppi. You don't suck. Okei. Ainoastaan poikaystävässä katsotaan. Alright. Se oli tosi rumasti sanottu. Jukka, voisitko pyytää anteeksi? Mulla ihan pulssi nousi tosta liekeestä. Aijaa, mulla laski pulssi. Because I felt so good. It felt so good. Se laittaa suoraan mun naamaan. Hei! Kun se räjähtää vittu. Ja taas mentula tähän taloon, ettei voi muuttaa kuhattua. Mietipä, mikä esikuva me ollaan nuorille. Tosi hyvä. Tulekas niin. Sen jälkeen vittu jossain Joensuus räjähtää joku satanan kirkko palaa. Voi muuta sanoa kuhattua. Mitä siellä on, kun se ei ole lopussa? Ei ole. Täällä on vittu niin paljon tullut kommentteja, että mä... Alright, se Teemo soitti sieltä kesäautopelin pubista. Mitä vittua, haha. Toi Aksel räjähtää kohta. Nyt alkaa veniksi tommoinen siihen valin viinikorkki kiinni ja keskitytti siihen pelaamiseen. Joensuus kirkko palaa. Onko mikä nyt näin? Drive Left. Oon nähnyt. Ryan Gosling. On, se on. Haluaisin ajaa kuin Ryan Gosling. Oliko se muuten Stigin biisi se, missä... Roy Orbison. Ja mikä se oli se Ryan Gosling? Haluaisin laulaa, laulaa kuin Ryan Gosling. Miettikää, mikä on ollut Stigin kanssa kuitenkin samassa niin lähetyksessä. Hei, mä oon tänään jutellut Stigin kanssa. Niin, olisi aika kova. Roy Orbison. Se on hyvä. Täällä haisee joku, kun olisi palannut oikeesti. Sä olis ollut oikeesti kulmakarva lähtenyt pois. Oh my god. Alright, anna mennä. Okei. Eli Counter-Strike. Yes. Eli tää on Battlefield. Counter-Strike. Ota siitä auto. Me sinne ja painaa F ehkä tai E-tä. E-tä. Noin. Yes. Ja sit vaan anna painaa. Siinä mitä. Tähtää tommosiin punaisiin, niinku se missä on tommonen niinku tai tommonen niinku oma tavallaan tommonen niinku punainen niinku salmiakki. Niin siellä on vihollisen. Ja ajetaan vihollisen leiriin suoraan. Yes. Varoittelemme sinne ojaan. Okay. My summer car uudestaan. Paina eitä, hyppää pois. Käve, anna mennä kävelemään. Mutta näin se piti tehdä. Joo. Eli siellä on Hotel de Ville 264. Ja sinne ei ole tullut pitkä matka enää. Ei ole. Eikö se ole aika kato tätä graffaa. Vittu ne ampuu. Ai saatan! Ai! Ai! Vitu homo! Olis haluun olla sniper? Eh? Haluatko se nimenomaan assault mies? Joo. Tää on kiikarin kiva. Onks nää vihollisia? Ei. Joo, ei. Mee vaan sinne niin. Siellä. Tuo, toi on. Oikein hiirenäpillen tähtää. Se meni. En mä tiedä. Nose ylös vaan. Se ei tärkeä. Siftis kasvuaksi. Just on hyvä. Mika oppii ihan vitun nopeasti pelaamaan niin PC-nä. Pelannut koko elämänsä konsolin. Oho, ui suotana. We have lost objective Edward. Mene tonne päin. Tuolla on enemy. Eiku, se on jossain täällä. Täällä mä näen sen, se on täällä. Siinä, tähtä oikein napilla. Eka tappo, eikä yhtään kuolemaa. Woo! Laittakaa poundi chattiin, vittu oikeesti. Woo! Paulina Fit, mitä mieltä striimistä? Paulina kattoo. Ei katso. Joo, katso. Katso vaan. Ei täällä ole mitään. Alright. Seuraava, tuolla on lähin varmaan C. Elikkä, näet se jossain kartalla C:n. Ei kun yle, oikealle, vielä. Täällä oikein haisee, tiiätsä, sota. Palaanut, niin, joo, paloja. Joo, mikä, siis mistä se tulee? Siis täällä on niinku,
joka paikka liekkiä. Jokin tässä flamethrowerin käytö. Joo, no niin. Tuolla on se. Tuolla. Tuolla. Anna mennä. Hei, jo, sniperi tossa on vain. Sinna, tiputa se vittu. Ei. Aah. Mä osuin siihen niin kyllä. Niin se vähän haavoittu. Oli ihan kova se sniperi. Olisiko se suomalainen häyhä, eikö mikä se. Voi morju, ootte parhaita pojat. Paska siellä haisee, joku sanoo. Kato, tuli heti, kun mä pyysin laittaa nyrkkiä. Kun tuli muuten nyrkkiä aika paljon. Joo. Miten mä voin jatkaa? Pitää vähän aikaa odottaa. Ei kun space. Haluatko pelata niinku, täällä on assault moodi, medikki, sit on heavy weapons guy. Assaultti vaan. Okei. Okay. Älä sitä tätä vaihtaa, sit vaan deploy. Ja se voi laittaa, hei, ota tuolta joku vähän lähempi, vaikka esimerkiksi ton, vaikka joo, tuolla on hyökkäys käynnissä. Tuo. Joo, ja sitten deploy. Deploy. Yes. No niin, sit messen messissä vaan, se on omis. Siellä on vihollinen, siellä. Just, no, oh, se oli nopea. Se oli nopea. Joo, se kuoli. Huh. Joo, se. Se tuli kuin tankki tuo. Ei ollut, kun se on omiksen. Se on tossa näkyy just. Paina space. Oli vähän turhan. Ei kun space ja nyt. Ei kun skip. Noin, yes. Ja sitten tuplaklikkaa. Mä haluan mennä uudestaan. Jos ton mukaan, niin sitten on toi. Joo. Ei se meni jo, sitä ammutaan. Ota sitten vaikka tota... Älä hei, tuolla taistelu, objective lost, sinne vaan. Yes. Ja nyt sitten tohon suuntaan. Täällä sama mestä, missä oli äsken. Mä tiputin sieltä se yhden örmykörmö. Panna teetä. Ah, se oli siinä. Kaasu sai sut. Joku heitti kaasu. Tää on maailmassa, ensimmäinen maailmansota. Siellä käytettiin kaikki keinot, se oli vitun brutaa. Hei, joku herätti sitä eloa! Oho. You are alive! Siis se elvytti mua. Joo. No se ylös. Eikö sä hakee mulle sen niin, lonkeron? Joo. Tää Samu käy vähän tähän. Jumalauta, on palli hiki täällä näin kyllä nytte. Kyllä on kaikki hajut täällä kyllä. Mitä tykkäät grafiikasta, kun näet PC:n hienoa grafiikkaa? Tää on järjetön. Sulla on missä aikamoinen mylly tästä, oho, mitä pyörittää tätä on, aika. On. Aika saakeli hieno. Ui. Mika kuuli omiin kasvun. Nyt on kyllä ylilauta meininkiä. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Ei voi muuta sitä kuin hattua. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Hei, onks nämä omissa? Se on omissa, joo. Tuolla on se lähin objekti. Siellä. Oikealle. Täällä. Sä voit mennä läpi siitä. Mennä läpi talosta. Oikealle. Vasemmalle. Ei kun sinne. Sori. Vittu. Kodinhoitaja. Ei. Mika tukehtui joku paskan kärjyn tähän. Sanoiko joku? Siellä on lähin objekti E. 53 metriä. Juostaan se. Eikö vitsi, tää on kyllä hyvä. Hauska kyllä. Ui saatana, varos, se tähtää sua just vittu. Mene vasemmalle, mene vaan talon. No mä yritän! Sinne piilo. Pitäkää tää vaan. Sä saat, pidä vaan tää. Älä oo siinä. Älä oo siinä saatana näkyville. Tuolla, oikealla. Missä se on? Mä näin sen, juoksesi. Nyt te sait, siellä mene. Siellä. Siinä, just. Osuinko? Tapoin. Ei, mä en sitä vissiin tappanut. Missä seuraavat objektiivit? Ei voi muuta sanoa kuin hattua. Ei voi muuta sanoa. No F on seuraava. No joo, mennään sinne. Hyppää yli. Oikealla joku ampuu sua ja pahasti. Hevonen juoksee sun selän takana. Ei vittu kun ampuu joo, pahasti. Joo, se oli heppa. Tuo tyyppi! Joo. Miekala, se sivalsi sut. Hei, koitetaan yhtä toista tota, moodia sulle. Sorry guys. Mä haluan nähdä miten Mika pelaa. Sorry guys. Miten Mika pelaa. Hei, kommentti. Kuinka moni on HBOlta käynyt katsoa Tabu-sarjaa ja kuinka moni dikkaa siitä? Haluan kommenttia. Käykää. Mikä sarja? Tom Hardy pääosissa semmoinen. Tom Hardy ja Ridley Scott tuottamassa Tabu-sarjaa HBOlta. Kuinka moni diggaa? Mä diggaan ihan hulluna.
Mä haluan katsoa teidän vastauksen. Ei niin joo, ja meikäläisen kirja tosiaan 16.3. julkaistaan. Muistakaa. Niin kerro nyt vähän lisää sit kirjasta, siis mitä sä voit nyt kertoa ennen julkaisua. Sitten kuulet äänet. Noni, nyt Mika. Okay. Joo, eli mitäs kirja... Tabu on hyvä, aika moni dikkaa. Tabu on kova. Se on ihan jäätävän kova sarja. Täytyy sanoa, että Ridley Scott, Tom Hardy ja Tom Hardin faija, mikä se nyt oli, joku Chip Hardy, niin ei ole kuullutkaan mikä se on. Eli se sarja on tämmöinen 1800-luvun alkuun sijoittuva, ehkä hieman semmoinen steampunk-mainen maailma, jossa kaveri tulee isänsä hautajaisiin ja saa tietää, että on perinyt Amerikasta pienen plantin hyvin taktiselta alueelta olevaa maata. Ja siellä on tämmöinen laivayhtiö nimeltä Eastern India, joka on siis yksi maailman menestyneimpiä ja rahallisesti niin kuin menestyneimpiä firmoja, siis jopa omistaa niin kuin enemmän laivoja kuin valtioilla, ja se haluaa, ja siis Yhdysvallat ja Englanti on sodassa keskenään, ja tämä maaplantti, minkä tämä Tom Hardin hahmo perii faijalta, on hyvin taktisesti tärkeä maaplantti, ja sitten siitä alkaa kaikki kierroilu ja selkään puukottaminen ja muu, että se on erittäin makea. Ei voi muuta sanoa kuvattomasta. Spartacus-sarja oli ihan sairaan hyvä, mä dikkasin. Mika Selvinpäin. En mä oon vielä edes kännissä. Mitäs muuta tässä oli? Vikingin kuudet sarjat. No se Viking itse asiassa loppui jo. Okei. Mietit tohon vielä. Joo. Oho! Oho! Jouni, istu siihen niin. Hei! Me on vielä striimi käynnissä. Jouni. Tältäkö se näyttää? Tältä se näyttää. Voi sanoa, että tää näyttää tosi erilaiselta. Istu siihen ja näytä nyt sitten. Siellä on Jouni Lehtonen tuli yllätysvieraana striimiin. Eli kyseessä on Jouni Joneksi Lehtonen, joka on tunnettu ehkä eniten toistaiseksi vielä Forever Hungry videon tekijänä ja luojana sekä tietysti kuvaajana Wolverine kuvaajana sekä Jukan jutut. Anna mulle se nimen. Jouni olisi pelannut tätä ennenkin. En mä tiedä, mä en aika hyvin, hyvin se otti sen haltuun. Mä pistin sen vaan pelaamaan. Äijä otti haltuun se aika hyvin. Sitten Jouni, haluut sä vähän autentisuutta tähän meloon? Mä kuulin samoin. Täällä on palo, vittu. Toi oli muuta aika eempinen. Mä kuulin samoin. Ei vittu, tää onkin ihan levonnossa se eniten. Okei, toi olis puukin. Mä oikeesti kuolen tässä maailmassa. Nyt Jukin statsit tippuu. Ei sano mitään, pitää vissi ottaa sen. Voinko mä ottaa täältä? Ootapa. Ota ihan mitä vaan. Jouni tuli, voi perkele. Jouni tulee. Joo, Jouni! Pizzat tuli. Mika, ootko kattonut Spartacus? Olen. Dynamite, okei. Mitä tää on? No mut... Mä en edes pelaa assaultilla hirveesti. Ota joku toinen luokka, jos tykkää tosta. Jounin takatukka paloo. Nyt paljon äkkiä hakee kaikki räjähtävät aineet pois. Mut Jouni on myös kirjan yksi kirjan tekijöistä, eli Giant Killerin tarina ja treeniopas, joka julkaistaan 16.3. tulee kauppoihin Giant Killerin. Niin Jouni on siis kirjan yksi niistä tekijöistä, taittaja, kuvaaja, editoija. Joku kirjoittaa, älä anna liekihetkinä häiritä. Sille kuulosti. Hei, mun tulee vielä aliens. Use the incinerators to suppress... Who's firing, goddammit?
Let's rock! Jätkä vetää aitaa. Toinen palaa takatukkalle. Se on tukka liekeissä. Siitä pelaa vaan. Ai, onko se liekeissä? Palaako se edelleen? No, se kytee hieman. Mutta siis täytyy sanoa, että Vähä on ollut mulle aina vähän, mä oon ehkä enemmän semmonen kodimies, semmonen ADHD. Kut, entäs CS? Joo, siis kaikki CS mä en oo sit taas siihen lähtenyt, siis kyllä mä kuitenkin oon vähän semmonen perso tolle niinku iCandille, että mä tykkään, että peli näyttää hyvältä. Jouni, mitä mieltä sä olisit? Vitsi. Onks toi vihollinen? Ei. Jouni. Koska just tässä Vähässä on just se ongelma, että mun pitää ensin 15 minuuttia. Jouni, mulla on yksi pelata, että mä näen joku ihan. Mulla on Jouni ehdotus sulle. No. Nyt perkele jätkä terveisi isännöitsijä. Voisit Jouni näyttää vähän sun taikoja, jos me avataan... Kaikki ennakkotilat kirjat signeerataan, kyllä. Eli käy tilaamaan tosiaan. Jouni, mulla on ehdotus sulle. Voinko mä kysyä? Onko se mahdollista improvisoida? Ei voi muuta sanoa vattunusta. Jos me otetaan... toi ääni. No, mä kuolin. Siis aina kun sä rupeat jotain, mä kuolin. Hei, improvisoida. Eikö mä saa sitä? Missä mun on? Mihin mä annan sen sulle? Onko se tää? Mä oon juonut sitä. Mitä hetkiä? Mullakin oli aika täys. Mm. Mika pierasas siihen liekkiin. Joo, seuraavaksi kun tulee pieru, niin pierastaa liekkiin. Joo, niin mulla on ehdotus sulle yhdestä jutusta, mitä sä voisit tehdä. Oon pelannut Final Fantasy 10. Mä näytän sulle. Onko se jotain mitään muuta? Kato. Ei, mulla on ehdotus. Hemppaa, yritä uudelleen. Mulla on ehdotus. Muuten et saa signauksella. Miksi se toimii? Mulla on... mitä tässä tapahtuu? Miksi hiiri hävisi? What the hell is happening here? Sait sen toisen ruudun nyt tähän kiinni. Se on siellä. Tää pitää varmaan sammuttaa. Se ei anna mun sammuttaa. Ai että. Feltty start. Ei voi muuta sanoa. Niin! Tämmönen ehdotus. Niin? Siis mietit sä vielä sitä ehdotusta? Joo, mietin. Mitä se voi olla? Mä mietin jotain, missä me päästään Jouni näyttämään jotain siistiä. Okei. Okay. Kehitellään se idea. Mikä se voisi olla? Siis? Tämä on jo maksullista tietoa. Saat sä semmoisen private show? Hyvä silleen. Nyt me siirryttiin privatilaan. 15 euroa per. Ota. Mä otan tähän foto. Photos with Maria. Onks tää mitään niinku... Ei, se on creative tietysti, joo. Creative. Joo, kysy, miksi mä oon törmännyt tähän kanavaan aikaisemmin? Oliks tää näin? Mikan kirjajutut jäi kesken. Olitko pelannut Crop Top? Nyt mä keksin, joo. Elikkä otetaan täältä. I talked, ei oo mahdollista. Et voi kasvattaa lihastossa, käytä maito tuolla. Noissa on tausta, mut näissä... Ei voi muuta sanoa kuvat. Ihmisin kaupuleffa. Emme viitti kenenkään kuvaajan kuvaa ehkä. Ei se haittaa. Joku suhtuu. Se haittaa. Mä en muista enää. En oo Frontieria kattonut, sori. Noni, nyt mä keksin. Joo, näin, sit laittaa. Miten sä signeeraisit siellä kunnon leijan mukaankin? Se on niinku, sä vaan raaputat, sit tulee se leijan haju sieltä, niin hyvissä. Niin se raaputtamishaju, joo. Wow, ai niin hetkinen, onnistuuks tää? Ai niitä hemmetin... Juki pelaa, toivottavasti Witcher 3 tulisi uusi lisäosa, hei sua pyydetään. Pelaa sitä lisäosaa. En mä oo pelannut Witcheria koskaan. Hei, ootteko te innoissaan yhtään tosta uudesta Mass Effectista? Joo! Siis se ei Andromeda. Joo! Eihän Mika oo pelannut koskaan Andromeda. Ei kukaan oo pelannut. Eikö siis Mass Effectia? Mika oli tänään tiltin ohjaa. Mä oon pelannut sellaisia pelejä, mitä sä et oo ikinä pelannut. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Onko mahdollista treenaa teidän kanssa? Kyllä, jos he laitan Jukalle sähköpostia, aivan varmasti on mahdollista treenaa Jukan kanssa. Aivan varmasti että, Matti. Aivan varmasti että. Mis? Mä en nyt näe mitään. Ootko pelannut Jukka kauhupelejä? Mä en oo. Ollaan me pelattu striimissä. No siis Witcher 3 sit tässä se on yksi seikkailu, mikä on aika kauhuteemainen seikkailu. No niin. Joo, niin se on ikää kysytään, voitko vastata? Paljon vähän päälle. Riittäväksi. Mitä? Jouni on 4. Joo, henkinen vastaa ikä on kyllä 4. No niin, Jouni. Nyt mua kiinnostaa tietää. Mikä pelaamaan Amiga-pelejä?
se on siis... Mä olisin aika legendaarinen. Nyt me striimataan mun tätä ruutua. No. Tässä sulla on joku kuva. Ja ja nyt testit jotain hauskaa. Mut tähän on jo tosi hyvin käsitelty. Ei, tee siitä jotain hauskaa. Tee jotain... Tee jotain tyhmää tai lisää joku tausta tai jotain. Me halutaan nähdä, se miten... Se on sähköposti sitä. Miten... Se löytyy kotisivut, Jukka. Jukan kotisivut löytyy yhteystiedot. Me halutaan seurata, mitä Jouni tekee. Gymlogia ei tuu enää. Ne on lopetettu jo vuosia sitten. Tää on vähästi niinku... Te Jukas tosi lihava. Joo. Ihan satanan lihava. Et tyhmä naama ja lihaksikas. Ei, kun lihava. Tiedätkö, nyt mä tiedän, mitä mä tästä no, niin. Mulla heti rupes leikkaa. Joo, nyt jengi on ihan innoissaan. Sitä on outo. Nyt tulee hauskaa. Voin sanoa, että PC-näppis on kyllä. Onks vähän outoa? Niin, että se on mäkillä teen. Aivan. Tee Jukasta ylipainoinen tää pyydetään. Tiedättekö, nämä näppäimet on niinku varmaan 30 senttiä korkeat. Pikkasen korkeat. Joku sanoo sika. Jukka esittää jotain olutta siinä. Kato mitä se nyt on tää. It's pain. Remedy. Eikä siisti. 20 vuotta. Hei. It's pain. Mika, etkä on jurissalla? En on vielä. Juki pelaa Jukasta Mentulan risteet. Jukasta Mentulan risteet. Joku sanoo Mayhem Productions. Iltaa hyvät herrat. Jukka. Mayhem Productions. Mayhem Productions. Miksi Mayhem Productions on niin tuttu? Niin se on mun mode. Joo, modesta. Iltaa Mayhem Productions. Boom. Se on niitä harvoja mode. Mitä mun naamalla tapahtuu? Ei vielä mitään. Tää on jotenkin tosi outoa siis käyttää tätä. Toisen koneella. Se on aina pelkä. Joo, siis viittaako sä Jouni siihen, että sä olis niinku vähän niinku vieraissa? Olo on kuin vieraissa. Joku kysyy, milloin mä aloitan striimaamisen. No, varmaan pitäisi ensin vähän harjoitella, että miten sitä tehdään. Kyllä mä oon neuvossa. Eiköhän Jukka jossain vaiheessa nyt pistä kuntoon mulle. Paljon sä maksat, että mä striimaan? Privasti. Guys with muscles. Ei tää. Ai. It really hurts. Me katsottiin se, Charlie bit me. Charlie bit my finger. It really hurts. Mitä mun naamalle tapahtuu? Hei, Jukasta se jokeri face. Niin, sitä mä yritän, että jokeri. Striimaamiseen tarvii vaan aika hyvän PC. Niin varmaan joo. Niin. Ja mulla on vaan Mac. Jouni, laita toi päälle. Toi I have only Mac. Laita tää musiikki. Joo, se on pikkuinen musiikki siellä. Joo. Tällä. Mika Allanin mahdollisuudet body lavoilla. Eikö se on hyvä, ettei se häiritse ihan. Käsi pois. Allanin mahdollisuudet body lavoilla. Niinku haluatteko te prosentteina vai 1-10 vai? Mikä työkalu toi edes on? Voisi vähän selittää samalla, mitä sä teet? Mikä paita pois? Hei Jouni, oikeesti selitä ihan skidisti niin kuin teknisemmin, mitä sä niin kuin teet. Tää on nyt vähän huono kuva. Ei se mitään. Mitä tää on tapahtunut? Tosi vaikea keskittyä. Tosi vaikea. Kaunista. Mun striimissä on alastomia miehiä ja mun naama on ton. Ei, mä katson niitä kommentteja. Give me back, koska people wants to interact. Interact. And if you just do your... Mieti sana interact. Eli sisäistä. Outer acting. Hetken, mitä tuolla voi tulla bänniin? Mikä näitä hetken, te ei jokaisesti ylipainoinen, mikä näitä hauskaa, kun mä maksan kaiken. Maksan. Mitä, älä ota paitaa pois, paita. Tulee bännii. Ai niin, bän, joo, hei. Joo, totta. Joo, tuleeko oikeesti? Joo, tulee. Totta. What the fuck? Joo, totta. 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 Siis tulee
jotain vänniä, että joo, joo. Alasta niin mukaan. Niin se oli, joo. Onks näin? Joo, on se. Laita päälle. No, mutta joku sanoi, että tuota paita pois. Laita oikeesti päälle, paita. No niin, se on päällä. Tää on tosi... Ei kun laita kokonaan. Say hello to my little friend. Tää on ehkä maailman tyylisintä ihmisten katsoa tätä hommaa. Joo, niin sun pitää kestää, mitä sä teet. Tuleeks joku bänni oikeesti vai? What the hell? Mä en enää saa tätä paitaa päällä. It's the shirt, t-shirt that you get only once on and once out. Tää on tämmönen... ehkä Fotarin parhaimpia tuuleja. Jos ei mitään muuta koskaan keksi, niin... Ei, älä tee musta pientä! Niin voi tehdä... isosta jatkasta naruja. Eeteen näköisen. Mitä vittua? Katsotaan mun forkkua! Jäi yhdestä forkusta iso. Tää on hyvä. Sit hei Mikas, sun on pakko tehdä Mikas tän jälkeen oikeesti. No niin, siis nänneistä tulee bändit. Kuulemma. Joo. Onko se joku algoritmi, että se oikein... Siis mä oon saanut kerran bannit, mutta ihan varoittamatta. Mä katsottiin yksi YouTube-video ja sit tuli saman tien kahden päivän. Mut ei nyt tullu. No siis toivotaan, ettei tuu. Mitä se tarkoittaa tämän jälkeen? Ei, no, ei se on vittu mitään ei, enää. Ei enää, mutta siis se on vitun typerä saitti. Mut joku sanoo tätä paita pois. Ehkä joo, ei kannata tehdä. Joo, enää paita pois. Paita pois. Aika makea näkyy, että se näyttää sen kipparikallelta. Niin. Täältä se Jukka näyttää ilman filttereitä. Mitä vittua? Tää on siis mä kokonaan tein sitä, mä vaan, että mä palautan tätä kuvaa. Että millä kuvaa niinku alkuperäiseen muotoon. Hei, Jouni, kerro nopeesti, mikä toi on toi tool, missä tilassa me nyt ollaan? Näytä se, niinku se millä sä meet tuohon muokkaustilaan. Tää on Liquify. Näytä se, löytyy sieltä filtereistä. Näytä ne valikot sillä rauhassa, näkyy streamissä. Hei, kun meen niinku OK ensin tilaa. Ootapa. Forkkurunkut. Runkkuforkut. Forkkurunkut. Ah, se komea mies. Niin siis mies ei voi olla ilman paitaa. Tää on typeriä juttuja, mitä ei voi tehdä oikeesti. Mut se on varmaan just, okay. Niinku, et poistetaan se seksuaalisuus. Miten se niinku Kato, tosta me lähettiin vähän päin. Joo. Näytä ne valikot, niin ihmiset näkee. Eli mikä se on se Liquify-valikko? No filter... Täällä on filteri, tossa näkyy Liquify. Liquify. Mika, milloin kisa ja missä? En oo vielä päättänyt. Mikä viimeisin leffa, jonka olette kattoneet? Mä katsoin sen... toi Brad Pitt oli joku agentti. Tää on vitun täydellinen. Sikannet tätä jätkää. Ihan sikamakea. Siis noin yksinkertaisesti. Ja hei live. Pakko sanoa, vaikka toi on tosi helppo juttu, mitä Jouni teki. Ei toi oo helppo juttu. Ei, mut siis tarkoita. Toi se skilli on niin kova. Saataisko me Mika tähän viereen? Mhm. Onks sulla niitä kuvia? Joo, ota mä. Otetaan toi lopuksi. Tuollaisia forkkujen varten on saanut aika paljon raivorunkata. Nyt selaa vähän, nyt voit selata rauhassa. Onks kukaan kattonut tuota tabuutta-sarjaa? Mä just itseasiassa kommentoin, kysyin jengiltä, että onks... ammattilaskuvi, tossa ylhäällä on toi polku. Onko jengi digannut on tabuusta ja siellä tuli aika monta kommenttia, kun sanoi, että on digannut. Sorry, me ja on tullut sun jonkin verran kommentteja, missä tota, tabuuta ei ole vielä moni edes tietoinen koko sarjasta. Niin, siis kyseessä on HBO-kanavalla, joka on siis äärimmäisen... En saa edes mitään provikkaa tästä kehun HBOta. Mutta HBO, se voisi katsoa sitä ihan siis surmiten kännykällä tietsikalla. Kato rehellin, joo. Niin, ei toi hyvä. Toi on vähän vaikea. Kato ne kuvat läpi vai herra, se ei näy striimiin. HBO-kanavalla on vissiin 5 jaksoa tullut ulos tabuuta. Missä? On. Ja tota... Ei. Nää on mun kaikki. Niin on, nää on kaikki sun. Me taaksepäin. Se on erittäin... Siinä on, niin. Se on vähän semmonen niinku pikkasen mystinen... Tomi Rehel. Mystinen 1800-luvun no, alkuun no, sijoittuva... Englantiin sijoittuva... Se pitää saa hairassa. Laita OBS päälle. Klikkaa toi Battlefieldin yläpuolella vaan ikoni, se semmonen ympyrä. Tää. Joo, sit klikkaa sitä, mikä on valittuna, niin sen silmän kuva tuossa alhaalla. Toi, sen, sitä vieressä oleva kuva. Tää. Yes. Noniin, sit sun pienennä sen. Oho. Noniin, yes. Noniin, nyt jatketaan Mikaan. Joo, niin tota...
Niin siis sä oot kattonut monta jaksoa? On, siis kaikki. Ah, okei. Okay. Mä katsoin, mä oon tokas jaksossa. Ja. Se on aika hitaasti alkava taas, tai semmonen, että no, siinä kestää siis hitaasti hetki. Ja hitaasti siinä niinku periaatteessa tapahtuu koko ajan, joka sekunti ja joka minuutti, mutta taas toisaalta se pohjajuonen eteneminen on hidasta, mutta niin että se juonittelu, sen niinku sen. Mutta siis se on niin mystinen hahmo se. Se on mystinen hahmo, se Delaney. Että se tavallaan John on pitänyt mut tästä niinku. Joo, siis se on ihan jäätävän yep. kova tota heppu. Mä tykkään kovasti. Joo, vaikuttaa tosi hyvältä kyllä. Täällä on moni sanoo, että kuningassa on 6 jaksoa. Joo, 6 jaksoa on tullut ulos. Joo. Sunnuntaisin tulee aina 6 jakso HBOlla. Joo. Ja joku so-called one, pitäis kyllä Tom Hardy on. Se on hyvä näyttelijä ja se on, täytyy sanoa, että se on niinku ihan oikeesti, siis niinku personan Tom Hardy on ihan jäätävän kova. Semmoinen kuin niin. Bones, Road of Bones, semmoinen sarja, missä tota, Mika Salo ajaa autoa ja Tom Hardy on kyydissä ja ne kulkee venäläistä semmoista Road of Bonesia ja ne tota, Hardy käy painimassa vittu Siperiaan maailman kovimpia painijoita vastaan vittu ja heittää niinku, se on ihan jäätävän kova jätkä, siis se on niinku se niinku säästele itseään vittu yhtään, se on ihan hullu kova heppu. Se on tota OMG. Hei kato Jouni oikeesti, sä tykkäät tämmöset niinku niin sanotusti practical effects, kato tätä. Joo. Sitten mä ajattelin, että toi syttyy palaa. Jos siinä on palaa, Tom Hardy, niin ei voi joo, olla huono. Ei ole todellakaan, ei ole huono. Tom Hardylla on se intensiteetti siinä jätkässä, kun vittu noin jengi haastattelee Tom Hardya. Ja Tom Hardylla siis se olemus, se oli siinä missä tämä, sanois Jukka, tämä, mistä toi sai Oscarin ensimmäistä kertaa, tämä Revenantissa. Se on hyvä, kun niitä haastellaan Leonardoa ja Jukka hävis. Jouni, mä vähän pushaan sua, mutta pystytkö yhtään kertoa, mitä tapahtuu? Tom Hardy, tota. Haluatko jengi kuunnella, kun mä haluun Mikan päälle? Joo, haluun. Siis kerro vähän teknisesti, mitä tapahtuu Photoshopatessa. Jengi näkee koko ajan, mitä mä duunan. Tarvitsi selittää. Taiteilija ei tarvitse sanoa mitään. Pitäis mennä treenaamaan jalan, kun täällä on niin jäätävän kovia kavereita striimissä. Ei voi mennä. Jouni, löytyykö Jukan selaimen muistuttaa, miten paljon pornoa? Katsotaan. Ja minkälaista pornoa? Sano sille. Sano itse. Selaimen tota, toi on hävitetty. Tänne history. Se näkyy nyt Jouni sitten. Niin. Joku ihmettelee, miksi me näitä mehua. Se on enterin päässä toi. Joo, mitä sieltä näkyy? Sepä se. Me vaan, ei haittaa. Kuitenkin. Kuuluisia viimeisiä sanoja. Ei se haittaa. Se Driven to Extreme, se on varmaan just se oikea sarja, joka ne kulkee siis Siperiassa Road of Bonesia, eli venäläiset vangit, jotka on kuollut tekemässään sitä tietä, ja ne on haudattu siihen tien alle, jos tulee se tien nimi, eli Luutie, eli Road of Bones, niin sitä ne kulkee. Mutta se sarja on varmasti juuri se oikea, mitä sanoit. Kuinka moni on nähnyt Tom Hardyn leffan, se, mikä perustuu pelkästään siihen, että se ajaa sitä autoa? Ihan jäätävän hyvällä. Mikä sen nimi on? Joku varmaan tietää. Sano sille, mä kuulen ihan hyvin. mä käyn veskissä. Oho, mikä vaihtaa? Se on mun mielestä se on sen päähenkilöhahmon. Kuka toi on? Tuliko se suusta? Pitäisikin koittaa. Kummasta päästä? Sytyn. No, et sä kuule, kun se on sun vasemman puolen korva. Siis se lähti vielä pois! Joo. Onneksi toi puhaltaa toi. Siis tää Locke. Okei. Mielestäni jää tämä. Sä et oo nähnyt tätä. En. Mielestäni törkein. Siis mä tykkään tällaisista leffoista, mitkä niinku sijoittuu, on niinku supersimppeleitä. Siis tässä ei mun mielestä näy, näkyyköhän ehkä sen vaimoa tyyliin muutama kohtaus sille takauma. Mikä on ärsyttävä homo oikeesti? Ai.
No niin. Nyt tehdään teille. Okei, no niin. Nyt Jouni tässä siirtää leiriä oikealle ja sitten Andu. Hyvä. Sä voit olla Andu, mun mertaranta. Joo. Ja background copy ja se on, sitten liikutaan Jukkaan ja se mietitään sopivaa sijoitusta, mikä olisi tarpeeksi hyvä paikka sille. Kyllä. Sitten Mika on vielä muokkaamatta. Mitä sä meinaat tehdä Mikalle? Teet sä Mikasta joku ihan hei! Se mitä me oikeesti halutaan nähdä nyt ihan oikeesti, niin tee Mikasta just se hulkki tyyppinen, semmonen niinku se iso semmonen. Se oli mitä niin makea. Millä kaikilla ohjelmilla se syntyy esimerkiksi se Mika Wolverine kuva? Tarvitaanko se jotain muuta? Fotari. Pelkästään fotari. Fotari. Lightroomissa perus tasot kohdilleen sitten. Lähtikö Mikan paskaan? Ei vissiin, kun se oli näin. Porukka ei edes enää naura sun pierrolle. Se on silleen, että se on vähän niinku pari, se on niinku parisuhteessa. Kukaan ei reagoi. Joo, se on pari. Siis se on pahin, että kukaan ei enää reagoi. Se on niinku parisuhteessa. Pitää, Mikalla on se juttu, on aivan hiljaa. Mikalla on se, että ekalla treffillä pitää pierrosta. Joo. Ja sen jälkeen se on hyvä. Onko se näin? Joo. On. Joo. Joo, niin vieläkin pidät. Se näkee sinusta. Se pieni vielä naamassa, että mitä te? Siis kyllä mun naama vaan niinku, sieltä tulee vaan saippuakuplia ja... Saippuakuplia ja sateenkaan. Joo, ja nomppareille ja... Mä menen tonne kuvaan kanssa. Oi, varo. Ei se oo kuvassa. Oh. Ei se oo kuvassa. Haluaisit olla tähän istumaan? Ei, istu vaan. Okei, no kyllä sä voit. Miten tuo on mahdollista, Jouni, että kanvaskin venyy? Mä en ymmärrä tämmöstä magiaa. What black magic is this? What madness? Jouni muokkaa pikselin kerrallaan. Joo. Siinä on mennyt vähän aikaa. Eikö ole muuten tarkka kuva? Siis sepä se on. Eikö ole hyvä kuva? Eikö ole teknisesti hyvä kuva? Hiljaisuussa. Häiritseekö se Jouni toi sama musiikka, kun se oli taustalla? Mulla on semmonen eeppinen olo ihan koko ajan. Niin, eikö se ole aika eeppinen biisi? Tydyn, se on tydyn. Golden Axe Amiga 500 ajoilta. Ah, okei. Okay. Miks sä teet siirrät Mikan naamasta eeppisemmän? Hei, mä tiedän, tee sen leukaperästä ihan saatana leveä. Mä teen tän uusiksi. Pystyt se vittu se historia auki. Onko pakko treenata jälkeen, jos ei halua mestari? On. Sä oot se tehty jo tosi mihasen, tiedätkö sä? Sanoit, mikä joskus, että katsoit leffa Martius, oliko kauhean leffa? Ja sit leffa. Tosi leveä leuka. No oli se toisaalta kauhean, mutta en mä, no. Siis kyllä mä voin sanoa, että se on semmonen live muokkaa. Olisihan silleen, on niitä ällöttävämpiäkin. Se on vaikea. Suurimmaksi osaksi tosi tylsää katsottaa, koska tää... Se missä se ei tää oo Jouni tylsää, kun Mika viihdyttää meidät pieruillaan ja kaikilla puhutte juttuja. On se Hardyn leffan nimi, Locke. Locke, no niin, sitähän, siis mehän katsottiin se just äsken. Joku sanoi, että puuppa. Tältä se tuntuu olla. Häiritseekö se on aika märkä. Eikö tätä mä oon kattonut niinku iät ja ajat. Mulla on aika löysä perse. Että... No kyllä se, jos se tulee kovalla paineella, niin kyllä se tulee silloin... Lähtikö Mika paskaa? Nyt on kyllä niin kova materiaali. Mulla on vähän auki. Lahjoituksia odotellaan. Joku kysyy, että mitä täällä edes tapahtuu? Nimenomaan. Joku jamppa muokkaa kuvia ja loput puhuu leffoista. Loput puhuu paskaa. Kyllä mäkin puhun leffoista. Haista sinä kuule. Vittu, toi on uskomaton toi. Jos rupeat haukkumaan meidän kuvan muokkaa. Tuu nyt näyttää sun naamasees tänne näyttää. Mikasta tuli rinch pian? Niin joo! Sen sä teet, tietysti! Aivan! Mä otan sanotaan sun referenssi, kun mä tää vielä. Mitä kaikkea se Britneykin saa, se kestää just ja saa haistaa ja maistaa. Kyllä nää on aika tämmösiä. Tee Mikasta kalju. Mika, mitä olit sanomassa? Se ei oo niin helppoa. Niin. Tom Hardista Revenant. Ja, niin siis Revenant haastattelussa se, mitä piti sanoa, oli just se, että se intensiteettinen, siis se jäbän ilme, kun se juontaja yrittää sellaista niin kuin lepposaa läppää heittää sen, hei jätkä, teillä oli aika rajut paikat siellä, mistä kuvasitte, niin se Hardi on silleen kattoo sitä jätkää sinne intensiteettiin. Se on siis niin pelottavan oloinen jäbä. Se on noin onnistunut. Se Hardy oikeesti, kun se ei ole mikään oikeesti mikään tosi korkea resoluutiolla. Semmoinen paskajauhaaja, vaan se on oikeesti ihan vitun kova jätkä. Vittu, on iso toi. Niin se on vaan niinku niin hauska tyyppi se Tom Hardy, kun sen ilme ja se olemus pelkästään niinku saa ihmiset vittu paskantaa housuun. Se on vaan jäätävän kova heppo. Nyt alkaa olla jo Vatasen tykkien koko luokkaa. Aa, joo.
Päätit, mulla on todellisuudessa isommat kädet kuin vaan. Jumalauta, miten voi ollakin joo, niin noin nopeasti saiton. Miksi tää toi ei toimi tää nyt? 400 plus ihmistä kattelee tätä. Pian tulloa, paskat housuun. Editoit tohon mentula vielä. Tää striimi oli ensimmäistä 40 minuuttia, ja tästä striimistä oli ihan asiassa, kunnes Mika alkoi paskantamaan ja ajamaan autot katolleen. Me pelattiin semmoista autopeliä. Aika niinku lähellä. Joo. Huomaa, että Mikalla kunnon tankkauspäivät huutaa sua. Me käytiin syömässä Jukan kanssa. Mä olin koko aamun syömättä, me käytiin Jukan kanssa syömässä konnichiwassa sushia. Jo toi on hyvä. Se näyttää siltä painialta sieltä. Saatana, muistaaksä se? Miks mä oon tonne akuankassa? Jukka on oikeesti akua. Jukka on akua. Jukka on beta ja mä oon alfa. Kattokaa miten iso mä oon siinä vieressä. Huutaa suon. Kansa vaatii liekin heitintä taas kehiin. Wait a second. Saanko mennä liekin heitti, kyllä sä joudut nyt kestää se. Jukka vähän pistä, vaan silleen nenämpää palaa. Pikkasen nenämpää palaa vaan. Joo, niin pelottaako sua, niin kuin ootko koskaan pelännyt kuolemaa? Vielä kerran silleen, okay. Mä teen sen huudon. Siis tota tehtiin intillä jossain leireillä. Nyt mulla on aksepullo, räjäytetään. Mulla on 40 V. Tulee muuten hyvä tuoksu. Joo, se on. Tulee ihan kesä mieleen. Joo, tupahaju. Mahtavaa paras striimi ikinä. Heti kun liekin heitin tulee mahtavaa. Laitaanko me Jukalle? Miks täällä on niinku message deleted ihan hirveä määrä? Kato! Sun palo vanhaltiin se. Joka palo varalti rupessa. Liikaa fire! Nyt se löyhyttää siellä. Ei sai. Avaa jo ikkuna. Onko tää pyyhettävä? Se on kova ääni. Se on hyvä ääni. Joo. Kuulikohan kukaan tuolla striimissä? Se on hyvä. Me ollaan silleen, ettei ole tapahtunut mitään. Ai ei kuulu striimissä. Kuulikohan kukaan mitään? Ei täällä mitään tapahtunut. Go away! Vittu 600 kätiä. Nyt on tapahtunut vähän liikaa. Ei jumala, tää tulee ihan hirveen taurulta joka paikassa. Ei kukaan ei saa palaa nyt alas katrasta. Kolme magneettia talossa. Kolme magneettia? Meillä on... kaikki toista... Vie, auta vaan tuon puolet. Syyllinen on tässä. Kuka? Sinä. Syyllinen tässä. Nothing happened. Go away. Se on kova ääni. Se on ainakin 120 desibeliä. Laitettiin jengi vähän tropiikkiin. Liian tuhdit kaasut Giant Killerin Berberistä. Suojeluhälytys! Ei vittu, niin miksi tää vilkkuu? Tää vilkkuu tää sun. Tätä sätti se. Onks tulee joku... Siellä on. Kato. Haluut sä Iron Man modit vähän? Rest in peace, ears. Nyt. Siinä on ei. Sydän. Ja näet sä, siinä on se Iron Mani, siinä on, wow. Onko vähän hieno? Hei, joku laittanut kans donationi, Jukka. Kuoliksä? Rectus Maximus. Oh yeah. Blue. Rain. Rain. Niinku ottaa silleen tähän näin ja sit rain, silleen, ja sit Iron Man. Joku soittaa palomuna päivä, niin tulee lisää vieraita striimiin. Vittu, oot muuten ankara johto. Kato. Oh, aijalla. 260 euroa näppäristä. Joku mielestä ala-asetta settiä. No, mutta pitäähän sen tosta. Kato mikä meillä on makroja. Sä voit tehdä optimoida mitä vaan kaikkea nopeita. Tee lihaksikkaaksi, hoikaksi. No, oot sä käyttänyt niitä sitten? Niin.
Äijä ostaa tällaisen, niin, ja sit niin, sulla on kaikki premierit ja sun muussa, voisit tehdä, että sä vaan näppäillä, sä voisit editoida. Onko se, pitäisikö se joku sali Tokyo Drive? Evakuoikaa rakennus. Ootko milloin viimeksi käyttänyt sana evakuoikaa rakennus? 3 mandettia taas, kukaan ei saa palohälintä alas katosta. Ei vittu mikä striimi, 5/5. 6/5? Mika näyttää vähän Arturilta tuossa kuvassa. Totta muuten. Niin oikein. Totta. Mikan kirja tilattu. Thank you. No niin. Yes. Hyvä. Ja kiitos lahjoituksesta. Tuliko lahjoitus äsken siis? Siellä tuli meihin, eiku hetkinen. Kuuluko siellä niinku Ronny Kolmanen? Joku ilmoitti, että oli. Ei kuulunut. Mut siis ei tossa äskeisessä huudossa kuulunut mitään. Joku ilmoitti, että olisi lahjoituksen heittänyt. Tuommoinen kuin rectumus maximus. No, en mä tiedä, joo. Rectumus maximus. Ei sitten. Rectumus maximus. Niin, niin on donuts. Okei, okay. Tässä on. Hei, tämähän on se legendaarinen kuva. Mikä se olikaan se? Joo, älä sano sitä ääneen. Älä sano sitä ääneen. Mikä se, miten se löydetään? Tulee kirjaa nimmari ennakkotilauksille. Sä tiedät sen. Mikä vittu sen nimi oli? Mika, kysy, mikä nimi tää on? Tää kuva. Eikö se Goatse? Goatse! Goatse! Niin kuin se oli siinä MTV3 chatissa. Sano mun nimi, Goatse. Mikä kirja? Goatse. Siis elämän, oma elämänkerta, kirja sekä treeniopas. Treeniopas tulee olemaan ihan huikea. On ihan pakko ostos kaikille, jotka haluaa nostaa omat treenit. Treenitasot jäi. Treenitasot. Treenitasot uudelle tasolle. Uudelle tasolle. Goatse. Siis kuka? Goatse. Sano mun nimi. Goatse. Goatse. No niin, se on sanottu. Goatse. Joo. Goatse. Se on vitu. Tämmönen kuin Nurmio sanoo nyt sulle. Oho. No niin, Nurmio on tullut takaisin. Se on semmoinen, joka ajoi mut sisään Twitch-maailmaa. Kuulostaa se, tuomaan. Nurmio, kun ajoi Jukan sisään. Kyllä. Gay-maailmaa. Nurmio on meidän niin kuin, Afrikan vahvistus. Lopeta nyt oikeesti. Mitä nämä on nämä moodit, Jooni? Mä en ole koskaan nähnyt tämmösiä moodeja. No nyt mitä oot. Mutta mitä näiden tarkoitus on? Mikä tää pointti on? Tää on mäski. Joo, mut miten sä saat maskin? Mä maskaan, siis, kato, että me saadaan noi lehdet tuolta katsotaan. Miks miten sä vois eristää ne lehdet vaan siihen? Miks täällä haisee paska? Sä teet tällä Täällä valitskunta työkalulla. Joo. Magic wand. Magic wand, joo. Se meni jo. Tämä. Siinä. Tällähän sä voit tehdä. Joo. Nyt täältä voisi ottaa color range. Sä voit valita, että minkä väliin, ja sitten painat shiftin. Ei vittu, miten simppeli juttu, joo. Shiftin pohjassa, niin se ottaa kaikki ne mukaan siihen, kaikki nää. Sitten vaan ok, sit tiedät, että sulla on noin. It's fucking magic, it's Photoshop magic. Ja. Hei, sun pitää kuten hankkia semmonen kuin Nick filteri. Mitä se on? Näin. Se on ilman, se on Googlen semmonen filteri. Joo, ja mitä se tekee? Se on tosi kiva, sillä saa kivaa efektiä. No voit sä ilmoittaa sen. Nytkö? No, mä laittaa täältä. Siellä on Nick Filter. Nick Collection. Se on kato nykyään ilmanen. Niin. Sano moi, Mike. Saadaan ketään. Sanokaa moi, Mike. Muti. Otetaan vähäks aikaa. Moi, Mike. Eiku. Otetaan vähäks aikaa. Toi pois! Noni, joo. Ai jaa, just joo. Täällä asti haisee. Ai veli. Nyt Mikalla tuli. Kato mikä netin yhteyden nopeus. Aika kova. Se 100. Katsotaan nopeutta. Kattokaa jätkät tota nopeutta. Paska haisee täällä asti. 24 minuuttia. Nyt tulee. Se on 40. Mitä mä äsken pyysin? Voi Mike. Nyt ei kiusata Mike. Tän Jerry Moore Collection. Moi Mike. Moi Mike. Hei, seuraavaksi. Moi Mintu. Mitä pelejä sulla on tässä? Moi Mintu. En mitään semmosia hyviä pelejä. Kaikki. No siis moi Mintu. Laittakaa. Semmosia uusia graffa. Sano kännykkä. Pitääks fotari käydä sitä uudestaan? Ei tuu. Aika jännä. Vaikka mä pyysin. Onko se asentunut nyt? Onko pakko pitää näyttää? Ei oo pakko. Mä oon tää kiva tietysti.
Moi vittu. Moi vittu. Mika, lopeta! Asetuksia. Mitä, missä se varmaan näkyy? Onko se, eihän se tänne voi pitäisi tulla tonne noin, mutta... Tää on aika tylsiä noin tyypit, tässä noin. Ei meitäkään kiinnosta yhtään noin näiden jutut. Ihan tylsiä juttuja. Sit kaikki hävisi. Mitä mä tallin? Onks tää sitä nettikiusaamista? Joku on käynyt ylilaudalla. Ootteko pissyt pillunne? Katoppa täältä jostain. Ei se kyllä ottaa niin kyllä. No mihin vittuun se menis? Mika on cyber. Siis sä asensit sen. Mika kiusaa Kikeä. Niin, et sähän teet toi. Mika varmaan se juoruja. Meijerillä, joo niin on, koska mä en edes käy Meijerillä. Naaraa kuin pieni orava. No mähän olen pieni orava. Ja Mika on kännissä. En mä edes vielä oo edes kännissä. Voi kuten näkisitte, kun mä oon kännissä. Se 24... H-striimi, ja siihen tarvitaan sit rahoitusta. Mika vilauta no en vilauta sukukalleuksia. Meidän ne korut kyllä jää sinne kaappiin. Jooni, onks sun juotavaa? Saatte häätä, me kuulemma saadaan häätä kohta. Otit sä Jooni mitään juotavaa mukaan? Siis mulla on yksi Happy Joe vaan. Mika yksi nyt loppu. Happy Joe. Mä lopetan, sori. Mä käyn myyrissä, niinpä. Anna Mika toi viru valmiin. En mä tarvii... Anna se viru. Anna viru. Tää on täys tölkkiä! Se on mun, mutta anna viru valkea sieltä. Ja näin, joo. Ja sitten Jouni, sä et oo ennen tätä tehnyt. Mä tiedän, että tää on tosi iso... Once We're Soldiers, se oli ihan sikahyvä leffa. Mut nyt, ennen kuin photoshoppaat... Siis silloin kun mä sen näin nuorena, niin ai saakeli, se oli yksi mahtavimmista elokuvista. Ever. Fucking Uncle Bully. Maista. Hei Jukka. Tää on niinku, mä tää tiedän, kaikista. Se on, oisko sulle se ollut, se on ambrosia. Jone ja Juki kyllästynyt Mikan touhu. Ei niitä edes kiinnosta mun touhut. Siinähän se onkin. Mä piereskelen ja teen kaikkea, niin ne ei reagoi enää. Ota pieni huikka pois. Kääntäkää kamera Mikaan päin. Menee niinku, Moi. Ota nyt lisää. Sä niinku ihan hukkaan heitettyä. Ei ole, ota nyt. Mikä toi, mitä nää on, se leikti tuo. Noniin. It really hurts. Noniin. Charlie bit me. Mikä? Siis, pieni yskäsy. Kuulitteko sitä tuon pienen yskäsy? Alright, noniin. Sit jatkuu. Filter. Ja nyt on Nikki siellä. Noniin, anna mennä. Juottakaa se Jouni. Älkää juoko, äiti ei kehtaa, anna kattoo muuten. Samaa mieltä. Joku sanoi, että se penkkaa 50 kiloa. Se oli todella tärkeä tieto. Kiitos, että kerroit tämän. Mika, onko sul sloggit vakosessa? Seisoko kulli illalla vielä? Totta kai. Onko sä tyttö vai? Jos sä oot tyttö, niin siis kyllä mä voin sulle tosi näyttää. Tosi jos kysyjä miettii, kyllä mulla sloggi. Jos kysyjä miettii kysymyksen niin kuin tarkoitusperin, niin eikö sulla seiso? Sillä varmaan seiso. Aivan. Kuinka katsoo Mika? Jounilta kun lähtee peppuneitsyys. Uncle fucking bully! Kuka kirjoitti Uncle fucking bully? No se on joku kysyjä, että onko mä nyt Once Were Warriors. No mä sanoin, että silloin kun mä sen näin, niin se oli se legendaari. Vittu, kun se suuttuu se. Se oli parasta ikinä. Vittu, ja sitten se pullo siihen vittu. Pullo kiveksiin. Joo. Se on hieno leffa. Viina ei saisi näkyä kuulemma. Saa näkyä. Älä niitä vittuilla siellä. Painu! Helvettiin sieltä! Ehkä ne puhuu naamasta. Ei saa näkyä naamasta. Painu! Mitä sä nyt teet, Jouni? Mitä, missä? Katsoppa nyt, tässä on nyt Nick. Mitä, missä me ollaan nyt, Jouni? Kyllä mä mustaa näyttöä. Näyttäkää jotain ruudulla, että on mustaa Mika. Näyttöä. On siellä kaikki. Moi Mika. Moi. Miss Fitzer. Miks sä korjasit sun? Onks sä niinku tyttö vai kun sä miss? Mä oon kuin Rasmuksen Rauli. Eihän se edes juoru. Kyllä se vissiin joi, kun se yskäs. Niinpä. Who the heck are you? My evil twin. Stop spamming me. Jolopainen. Yeah. Mika, onko sulla slogi? Taas toi sama slogi. Mika pussaa Jounia poskelle. Anna mennä. No niin. Oh, kiitos. Aika.
Pelatkaa old school RuneScape. Ei todellakaan pelata. Ei vittu, todellakaan paru helvettiin siitä! Mistä toi paru helvettiin siitä? No se kummeleista, kun ne suutelee siellä pihalla. Sitten se... Sinä, sano siellä, oot lohkatoveri, iso kyrö. Mikä täällä mättää sitten? Paru helvettiin siitä! Puuhalla gymille. No, voin mielelläni tulla. Kysypä omistajalta, paljonko maksaa. Puuhalla gymille. Kato, kun mä sain tämmöisen kivan lomakuvan tästä. Aika hieno tehty. Tuosta kuvasta piti tulla hauska kysymys. On toi hauska. Mikä rikkoi M&M? Ei, ei M&M on rikki. Se on ihan ehjä. Se on vaan hiatus. Se on... Hiatus. Mikä on hiatus? Pitää googlettaa hiatus. Se on vaan hiatus. Googleta hiatus. Hans Murray Warriors 2. Ei se ollut niin hyvä kuin ykkönen. Ei ollut. You're right. Älä huuda. Anteeksi, en huuda. No se ottaa aika kovaa se mikrofoni. Mä pyydän anteeksi. Mä pyydän anteeksi. Onko nopea, kun sen tekee ne filtteet? Aika about sama kuin mun mäkissä. Ei ole sama kuin sun mäkissä. Mä en huuda. 12 ytintä. No voi harmi. Mut kyllä sä voit käydä sen sukupuolileikkaus. Eikö sen peniksenkin voi muotoilla vagina? Varmaan kiskotaan. Aa, kopioi kuva. Mä en joku tulee teippaa mun suun kiinni. Tuu yhmässä. Aa, se tarkentuu. What the magic is this? What magic is this? Sori, onks mä liian lähellä mikkiä? Mun mielestä mikkiä asuu siellä jossain kampissa. Että... lopeta. Mika? Ei vittu, miten yksinkertaisesti sä saat tuon istumaan tonne noin. Mm. Toi on ongelma. Tota ai mä saan omistajalle maksaa. Tota sä et saa ai että mä tuon sinne teidän salille, niin mä saan maksaa omistajalle. Eiköhän se, niinhän se menee jo tosiaan. Sinä, että, sä et saa pysymään sitä siinä ilman, että se on vähän feikiltä. Jos Mika Häkkinen halutaan okay. Johonkin formulatilaisuuteen, niin senhän pitää maksaa tietenkin siitä. Ei, mun taas mulle pitää kamera käydä. En minä katso kameraa. Niin mä puhuin sulle, me tehdään tämmönen Photoshop-striimi. Ja sit sä oot tässä tekemässä sitä. Kato, se mä saan mitä mä haluan. Sitä saa mitä tilaa. Kato jo mikä oikeesti, kun se nopeasti tulee tuohon. Tästä nyt tapahtuu. Miten noi kaikki jutut tuolla tuputusvalikossa tarkoittaa? No on semmoseen blendaus. Niin mutta kerro mulle vähän, kun niitä on niin saatanasti, niin mistä sä kai toi kuva menee IGC. Mikä tekee mitäkin? Voit sä vähän kertoa? Niinku... Kokeilemassa selviää. Okei. Okay. Trial and error. No. Jugi pelaa kaikkien aikojen striimi, kohta lähtee donated. Odota mikä hetki, niin. Multiply tekee silleen, että se niinku... Kaksi layeria blendaa silleen niin keskenään. Mm. Tummat päät. Joo. Laiten tekee taas sitä, että se blendaa ne vaaleet päät. Joo. Periaatteessa noin ehkä ne, tai screen. Eli riippuu mistä kuvaa sä oot yhdistämässä, niin, kumman sä valitset. Niin. Jos on valoisia niin, kumia, niin laiten, jos on mustia kumia, vai onko se pointti vai? Joo, just näin. Okei. Okay. Ja sitten overlay toimii taas sitten jonkunlaisia, että jos sä haluat semmoinen niin kontrastikkaan silleen. Joo. Mutta kokeilemalla niistä näkee aina, mikä toimii parhaiten. Nysla Bros palaa. Mäkis on eri. Se palaa. Ja ei tarvita edes akseja siihen. Hei Mika! Tuu niinku tälleen tähän näin. Näin. Tuu. Tohon noin. Toi näyttää aika härskiltä toi. Joo mä tiedän, mutta ei se ole se pointti. Okei. Okay. Mutta onko se kamera nyt? Mistä me tiedämme, että se kamera on? Joo, OBS vähäks aikaa on. Häh? OBS vähäks aikaa siellä ruudun. OBS. Toi. OBS. Alright. Mika niinku... Saaks sitä isommaksi? Kato tohon suuntaan. Noin. Vähän eteenpäin. Ei kun vähän astu eteenpäin. Me koko ruumis eteenpäin. Noin. Yes. Ja sit tohon suuntaan. Noni. Yes. Okei. Okay. Käsi vaikka voi olla sinne vielä. Okei. Okay. Noni. Yes. Oho, se oli väärä suunta. Ota. Aaaaaa! Hei, tee toi uudestaan, Okay. Saaks toi yhtään isommaks tuota striimikuvaa? No, ei saa.
Niin sä. Noin. Sä oot niinku melkein eessä nyt. Niin, niin, älä oo eessä. Ootapa nyt. You cannot do this. Et sä voi olla eessä. Noni, yes. Okay. Oota. Yes. Wow. Hyvä tässä. Noni, yes. Hyvä, kato. Noni. Mun vasen puoli on ihan kuuma. Miltä se näytti? Katsotaan. Ei! Ai vitsi, uudestaan. Se Jukka, sun pitää katsoa vähän mihin suuntaan mä... Okei, uudestaan. No niin, no, jes. Tiedätkö muuten? Okei, meidän pitää itseasiassa tehdä sitä. Miten se uudestaan silleen? Joo, mä otan kuvassa. Tästä. Kuva tota vaan. Eikö tästä päin? Et sä pysty. No, niin. Sun pitää mennä tosi kauan. Kato, kun tää practical. Practical. Eihän toi slow mua kato toimi tässä, kun tää frame rate on se. Niin, ei toimikaan. Sun pitää kuva suoraan meitä. Niin sä voit kuvata meitä sinne. Niin, mut meidän kauemmas. Mä tarvin myös tuolla. Mä tarvin... Go far. Okei, go. Meppä. Hän voi mennä, koska kamera näkyy. Noni, yes. Mä sen näkyy. Kato nyt Jukka, mihin suuntaan se mun... Joo, se pitää yllä. Mä yritän, että sä et kuolis, Mika. Ei sillä ole väliä. Taiteen eteen voi kuolla. Noni, okei. Okay. Oota. Okei. Lähtee nyt. Toinen korva. Ua! Kova. Katsokaa. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nosta. Vittu on ihan täydellinen. Ihan täydellinen. Näytä se sitä. Alusta asti. Ota, tossa on striimi. Toista. No niin. Ihan täydellinen vittu. Vedä se tässä. No niin, mä voin. Ota. Jouni hallitsee. Ei jotain Jukka osaa sen. Mihin se hävisi? Miten se voi hävitä noin kaunis? Vitun hyvä! Ihan vitun hyvä! Siis se on näin yksinkertaista! Tuosta back to death! Tuosta back to death! Okei, loppu oli hyvä! Ihan vitun hyvä! Practical effects! Se on näin yksinkertaista! Ihan vitun hyvä! Mitä sieltä tuli kommentti? Venä! Huhhuh! Vittu mikä säädö! Vitun hyvä! Siis vittu miten yksinkertainen juttu oikeesti! Valotuskin on ihan täydellinen vittu. Ei saatana. Harvoin käytän slow-moota, mutta silloin kun... Joku lahjoitti vissiin, joku trickster. No, kuka lahjoitti? Sori, mä en nähnyt. Juli. Katsotaan täältä näkee. Näkee, oliks tullu? Muokkaa mentula toi. Nurmio donate 5€. Ei, mutta trickster. Kiitos Nurmio, kiitos paljon. Nurmio donated. Laittakaa seuraavaksi menee tuon liekki Mikan haara välistä. Mika onkin lohikäärry, koht palaa parta. Mitä täällä tapahtuu? Kohta palaa tukka. Oi saa. Palohälytin kohta alkaa soimaan uudestaan. Ei soi enää, koska se batteri on otettu irti. Kohta Mikalla taas kaljuluukki. Muokka Jukka poistosta videosta. Mutta eikö se ole aika hyvin, siis Jukka? No siis siinä on vaikea olla niin kaukana siinä. Niin, pitää. Ja pieru-efekti, jos saa haavan välistä mennä. Ootteko kännissä? Ei. Pyrotekniikka 5x5. Ja pitäis tukkakin leikata päästä. Heittämällä Suomen kovimmaksi striimiksi. No se on aika hyvin. Onks taso näin alhaalla? Onks taso näin Suomessa? Huono Suomessa? Niin. Wow. Mahtavaa. Oliks tää mun? Mahdollisesti. Tota... Jukan suusta tulee savua ja Mikalta tuolta. Mitä sä luulet, saisit semmoisen? Ja joku lahjoittais 20 euroa, jos leikkaavat mun kulmakarvat. No ei onnistu kyllä. Kohta palaa kuin kerrostalo. Jukka asuu omakotitalossa, sori mun vaan. Lauttasaaressa, meren rannalla. Se mitä meren päällä. Mikä massikeisari toi Jukka on oikeesti. Se on tehnyt paljon toimistohommia. Leikatkaa Mikalta hiukset päästä. Se kauhean, miksi mun pitää uhrautua? Niin... Hei! Ai Mikalta hiukset pois, se onnistuu kyllä. Okei, hei, mulla ei kyllä enää irtoa. Haluatko joku kertoa, mitä mä tän laitan? Mikalle ehdotuksia. Siis mulle tosi paljon pyydetään lisää juotavaa. Lisää juotavaa Mikalle? Niin, siis mulla on tää... Siis miksi sä toit sen dildon siihen? Oh. Mitä sä haluat? Meinaanko Mika kisata? Totta kai! Mitä juotavaa Mika? No ei sulla oo kyllä enää siellä, kun yksi huomio on enää. Ei, mut siis mulla on
Onko sulla jotain brandia ja... On. No kokista ja votkaa. Ei, kun mulla on svetsiä. Ei, kun mä haluan kokista. Ei, kun mulla on svetsiä. No mä otan sit muokkaa Mikalle kulli. Ja joku halus nähdä sen historian aina. Mikä siis historia on? Varmaan siis toi sun historia. Ehkä. Niin joo, siis... Siis mun historia. Niin. Joo. Ota tuo käteen. Siinähän sitä on. Tää haisee palan. Ota käteen. Missä se on se? Vodka. Se vodka jossain? Tossa. Eikö sun täällä kaatuneena? Mika nyt kunnon känni. Mulla on huomenna hei... Banneri-kisan voittajatreenit. Emme voi olla kauhean skännissä. Hei, odotellaan. Mika? Älä laita paljon. Se laittoi ihan saatanasti. Mika is God. Kiitos. Onko sun jäitä? On. Koska mä olen tuonut Jukalle jäätä. Et sä mulle tarvitse mitään. Jukkaa kuumottaa jo. Aina se menee, jos pikseleitä editoidaan. Mitähän se tarkoittaa? Mitä se sanoo? Aina. Ainahan se menee, jos pikseleitä editoidaan. Niin, kauan. Mä tiedän, että silloin on joku muu. Niin, että menee kauan. Niin. Hei, onks mulla papukaija? Hei, vähän siisti. Tää niinku tulee semmonen toi mieleen. Sen nimi on Päivi. Päivi! Päivi papukaija! Jukka käyttää vain inkogniittotilaa omalla. Puolet juomasta meni munille. Jukka saa... Mut tiedätkö mitä? Mä käytin Jumalaa. Ja Jumala kosti. Kun Jukka kato vedet mun naamalle, eikö tuota mun munille, niin mä sanon Jumalalle, että kosta. Se on se ensimmäisen testamentin Jumala. Se on se paljon ilkeämpi tyyppi. Toisessa testamentissa paljon lempeämpi. Jouni, jos sä kerran teit ton, niin mulla on ehdotus. No. Eti eye patch. Ja laita se Mikalle. Hei, täällä on hyvä! Jos ei, siis EYE. Hei, Jukka, kuuntele. Joku sanoo, Mauri Kunnas itse nimellä. Mauri Kunnas. No, jos paita kertaa pitää olla päällä striimissä, niin heitä sit Mika housut helvettiin. Ei ollut PNG. Ei Jukka ymmärtänyt sitä. Sano uudestaan. Mitä helvetti? Niin sun... Tee Jukalle sikarisuun. Tai jointti. Oikeesti mitä huijausta toi mukaan olevina. Mika, onko järkevää mennä salille kämmissä? No ei. Miksi ei saata vähän sulla on joku outo. Ei, se on minustakin. Avaa näytä kuva. Tee näytä kuva. Sulla on outo. Näytä kuva. Eikö klikkaa näytä kuva tosta. Joo. Ja sitten kopio. Ei ala mitään jurissa mitään enkkoja tehnyt. Se haasto mut ja parit muut dippikilpailuja. En tiedä miksi se tekee tolla. Aikanaan. 4-2-0. Johtuuko näistä? Nolla toleranssi. Just näin. Ei, hävisi sitä. On se liian pieni resoltainen kuva. Varmaan. Ei edes pikkukänneessä. Pieni siis, pätsi. Känne. Siihen toiseen. Ei se ole liian huono. Se on hyvä. No joo. Siihen toiseen silmä. Toiseen, ei toiseen. Se ole hyvä. Kun eti oikein kuva vittu. iPad. Mitä mä kirjoitan? Se on toi näppäin. Joo, S-llä. Mitä sä olet tässä sikaa? Niin, aina jätä sikaa. Ei tarvitse nyt homostella liikaa sitä. Pitää. Mulle se sikari suuhun. Mä en tiedä miksi se. Oot sä Jouni ennen muka PNG-kuvia sanonut PNG-ks, kun sä kopioit tolleen? Joo. No sit... Aina. Mä ei kyllä oo Windowsista kiinni. Mä kyllä, niin. Pilkeä. Windowsista se on kiinni. Ei ole. Sitä mäkin sanon. Me voidaan... Kannattaako veli ja kreatiini sheikata jo ennen treeniä vai vasta treenin jälkeen? Kyllä mä sanoisin ennen treeniä, tai itse asiassa ennen treeniä sekä treenin jälkeen. Ootteko koskaan nähnyt veljää? Ootas vaan. Meidän pitäis tavan puolesta jo striimata pari kertaa viikossa. Mä oonkin samaa mieltä. Live-jutut on tämän päivän TV. Salilla juodessa viina hyvää. Ei. Treeni palautusjuomana. Sanotaanko näin, että palautusjuomassa menee paremmin kuin jos jois treenin aikana? Mika, niin. Nyt tulee semmonen kuva, mitä kukaan ei koskaan nähnyt ilman photoshoppausta. Tiedätkö niin. Mikä se on? Veli ja kreatiivi. Kyllä. Toimii. Ottakaa tää nyt tauko. Mä näen kyllä kahtena. Mika. Voi vittu! Tipasin tuosta nenää alta. Nimenomaan.
by me! Veli ja kreatiivi. Tuitsi chattia yhtään? Rauhoitanut chattia. Joo, luin mä äsken, mutta... Joo, niin. Veli ja kreatiivi. Jouni, haluat sieltä Jouni. Kato, eikö se on nyt aika hyvä? Jouni, onks se siinä? Tosi mies sytyttää koko sika. Oi vittu. Nyt on hieno. Nyt on, se oli siitä. Ai se koko sikari palaa. Ihan vito hyvä. Just hyvä. Hei, seivatkaa nyt toi. Tää on nyt tässä näin. Shave. No niin jatkat, menkää sinne olkkariin, mä finissaan tämän streamin. Menkää jatkamaan aloittamaan neuvotteluitamaan. I love you. The sound of love. The sound of music. Missä mun juoma? Kuka juo? Hii vittu! Siis oikeesti, miksi sä teet ton noin? Rish! Ai jo fucking duuri! Rish! Miksi tää? Ei vittu! Tää on... Onko paras striimi koskaan? Hei. Ei hyvin! Onko paras striimi koskaan? Onko? Hands down! Onko kädet alhaalla paras striimi? Kommentoikaa! Hei! Onko tätä katto negroa? Saatko sitä maista? Joo! Sitä on vähän jäljellä. Ota niin, mitä löytyy. Kaikkea saa juua. Ota sieltä kaapista, mitä löytyy. Kaikkea vestymäistä saa juua. Kun hänet vessanpöntöstä saa. Pillu, mitä? Kannattaako pillua nuolla salilla? Kattottakai kannattaa. Joo, jos haluat kehittyä. No, niin. Taas tuli protskupieru. Absolutely salute. Sitkeri esi. Älkää lopettakaa. On daily basis. Daily basis, baby. Baby back. Eikö mitä sanoo? Bubble. Hei, trouble. Kaikille nyt menkää Facebook jukkanyyssola.fi. Käykää katsoa, mitä siellä tapahtuu. Menkää nyt Facebook sivuilleni. Käykää katsomassa Facebookiin. Hulkki haistelee sinne ja kertoo analyysiin, paljonko prosenttia tietty ainesosa on ilmassa. Se olisi niin hyvä! Hulkki tästä! Sanoisin, että hela isolaatio olisi varmaan 45% tämän päivän ateriasta. Ateria numero 2 ja 3. Siellä on maltodextriiniä sekä aminohappoja 4% lisää edellisen kerran pierusta, jota haistelin viime salilla, viime viikolla. Voi ei, laitat sen live. Bubblegut on a no niin, menkää Facebookiin nytte. Sieltä tulee kuva. Minä soitan Mikelle ja sanoin, että Mikellä on käyrä kuin kikuli. Kun me pelaa CS vähän. Kamera olkkari, paras striimi housut jalassa. Mika, onko kebab Ranskassa hyvää kehorakennusruokaa? On totta kai. Pedät sitä vaan kuule 5 ateriaa päivässä, niin kasvaa lihas. Ei vittu, mä en kestä. Haha. Tee utti-imitaatioo. Jatkuuko striimi myöhemmin illalla neuvottelujen jälkeen? Ei jatku! Jatkuu! Noniin, nyt se on julkaistu. Noniin. Ne, jotka oli striimissä. Kiitos tästä. Nurmio ei tykännyt tosta pierusta. Joo, niin siinä se on. Sun työn näyte. Joo, vittu hyvä. Oletko sä tehty ne Wolverin? Onks toi Black Sails? Black Sailsin vittu kutoskausi vittu. Black Sailsin kutoskausi. Ei jumalauta. Hei, kiitoksia kaikille. Joo, se oli siinä. Olipa hauska striimi. Tehdään toistakin kakkososa, kun tulee, niin ilmoitetaan sitä ajoissa ainakin vittu tuntia ennen. Mikä pussaa mun hauista? Ei, kun siis tuolla kaukaa. Miten niin? Perspektiivi. Ah, sori. Oh,
Ei haulikset tarjoa. Ei kun Jouni, odota hetki. Jouni, Mika pussaa haulista. Miten ei ollut täällä? Siis teet sille näin. Miten mä yletän? Ei, siis ihan päällä. Perspektiivi, kato. On. Ei kun tota kohtaa tossa. Tota, noin. Ei kun, Mika, kato tonne. Kato tonne noin. Ja sit näet sä sun pää. Tossa. Eihän mun naamakaan näin. Ei kun, istu alas. Kato vähän näin. Ei kun, istu alas. Ei kun, se pitää olla pienenä silleen siellä kaukana. Ai mä oon silleen. Niin. Mut ei mun valo osu tänne. Ei sillä väliä. Ei venaa. On sillä väliä. Oota. Tehän se. Oletan tää valo. Ei tää on mun valo. Mitä täällä tapahtuu? Tästäkin tehtiin kahden vaikeaa. Mä spontaani. Hauiksen pussa. Ei kun hetkinen, virretään valot nyt laitetaan. No niin, nyt mä oon. Onks mä? Siis se on perspektiivipussaus, tohon kohtaan. Joo, mutta mun pitää valo olla mun naamus. Okei, hyvä. Jes. Voi hyvä. Alright. Kai se on sit siinä. Hei, voi mut kai se on sit siinä. Hei. Kukahan saa nyt hostit? Hosti tarkoittaa sitä, että joku saa kaikki meidän katsojat nyt. Kuka se on? Mut jos te dikkaatte, niin laittakaa joka paikkaa pakkikselle, ylilaudalle, joka paikkaan kommenttiin, että oli ihan vittuun hauska striimi. Ja jos te haluatte lisää, niin sinne laittakaa, että lisää. Nurmio, laitahan striimi päälle. Ootsä... Nurmio. Niin. Ja peukkuu ylös, joka paikkaan peukkuu. Nurmio, striimi päälle. Jos te dikkaatte, niin tehdään se 24. Siellä on 24H. Miks toi valo on tää on niin vitun hoopa juttu. Oi. Jouni, tuu nyt Jouni kuvaan tuu sieltä. Tonne, Jouni, sä oot olennainen osa sitä juttu. Vasemmalle, oikealle vielä. Mitä nää näin valo? Jouni, ei väärä suunta. Sieltä tyhjää laitaa, sieltä vähän kauemmas kiitos. Kuka saa hostit? Siellä, siis älä liikuta. No hyvä, no niin, ja sitten semmonen loppu, semmonen kaikki yhteislaulu tehdäänkö. Mikä se yhtä oli? Ota paita pois. Ei kun osta Octane. Voit sä laulaa osta Octane? Joo, voin sen. Oli nyt laita. Osta Octane. Osta Octane. Mitä siellä vielä itket? Osta Octane. Jouni. Osta Octane. Osta Octane. Mika, mitä siellä vielä itket? Osta Octane. Osta Octane. Jouni, ole mennä. Osta Octane. Osta Octane. Mä en pysty. Jouni ei ole ihan elementissä. Octane. Mä sain. Mikä se toinen biisi oli, mitä me laitettiin kaupassa? Se oli se hot dog. Mikä se hot dog biisi olikaan? Mikä hot dog biisi olikaan? Mikä se hot dog biisi oli? Ei minä tiedä, lauletaan joku semmonen. My heart will go on. Ei, se on liian vaikee. Mikä on käynnissä? Onko se Nurmio perustanut jo sen oman kanavansa? No, mutta anyway, siis haluatteko te lisää striimiä? Just lopetin. Mitä helvettiä Nurmio? Miksi? Hostaa mikä toi? Hostaa joku muu. Okei, katsotaan mikä se on. Katsotaan se on varmaan mut, ihan. Ops. Näkyyks ne? Katsotaan kuka se on. Se on currently offline. Nyt joku hyvä hostattava tyyppi. Voi miten. Lopeta. Mitä tää nyt tuli tässä? Ootas. Pelaako se? Mut hei. Hauska perjantai ja siis sit oikeesti tämähän on siis näähän oli laimennettu juomi mitä me juotiin ja se oli kokista siinä punaviinipullossa, että se ei ole alkoholi. Niin sitten sit jos ensi kerralla otetaan, niin otetaan oikeesti alkoholia ja kunhan nännit on piilossa, niin kaikki on hyvin. Me voidaan teipata ne nännit. Yes. Niin teipataan. Mut hei, This is Bros palaa ihan itse asiassa aika pian uusien juttuja ja jänskien ideoiden kera. Nyt käydään katsoa mitä tässä on. Me hostataan tää Nurmion ehdottama kaveri, elikkä host. Hei, host. This is Bros palaa. Sit lähtee. No niin, nyt käydään aika pian uusien juttuja ja jänskien.